Aamen. Kiitos Herralle. Hyvä, tästä olemme kanssa kokoontuneet yhteen. Kiitos kokoukseen ja Herra on meidän kanssa ja kiitetään tästä illasta ja kiitetään myöskin siunataan kaikkia tulijoita vielä ja kiitetään tästä ihanasta ilmasta ja kevättä kohti mennään ja aurinkoista on tulossa monta päivää. Joo, kiitos Herran lukuun, että saa lukuun julistaa myöskin tähän vaalitilanteeseen. Huomenna on viimeinen äänestyspäivä ja me kiitetään Herraa, että tulee muutos tapahtumaan Suomen maassa. Tämä on ollut 4 vuotta ollut tosi surkea tämä tilanne ja loppua kohti vaan on pahentunut koko ajan, mutta kiitos Herra, että se puhuu tähän asioille. Että siihen tulisi uskovia ihmisiä sinne eduskuntaa ja kiitetään myöskin siitä, että siihen tulisi sellaisia henkilöitä, mitkä vois olla siinä totuudessa ja eikä tehdä kompromissia siellä. Että puolueet tekevät aina paljon kompromissia, mutta Herra, sellaisia jämäköitä naisia ja miehiä sinne niin, että ne, että saadaan sellainen hallitus, mikä muuttaa tämän kaiken tämän systeemin, missä nyt ollaan eletty tässä monta vuotta. Kiitos Herra siitä, että saadaan uskoa siihen, että pyritään täällä enää porukalla sinun suojaa ja Suomen maalle. Ja Herra, kiitetään siitä, että Herra siunaa Suomen maalle ja vielä mennään eteenpäin ja vielä voitetaan sieluja. Ja Herra, en tiedä, miten sä oot suunnitellut, mutta kiitos Herra siitä, että Herra, sulla on kuvata hopea, että sulla on myöskin kaikki valta päivässä maan päällä. Herra, kiitos Jeesus siitä, että kaikki on alistettu Jeesus sinun nimen alle, Herra, olkoon ne hallituksia, valtoita ja voimia. Kaikki on alistettu Jeesuksen nimen alle. Me julistetaan Jeesuksen nimen kautta muutosta Suomen maahan Jeesuksen nimessä. Kiitos ylistyskunnia. Kiitetään tällä viikolla on 16 ihmistä. Kuitenkin ottamme Jeesuksen vastaan ja annetaan Herralle aplodit siitä ja kiitetään siitä. Että Herra on toiminnan kautta meitä hallituksia ihmisiä. Herra ei ole täydellisiä, mutta ollaan. Meillä on kuitenkin sydämen jano, että saadaan kertoa ihmisille Jeesuksen rakkaudesta ennen kaikkea pelastuksesta, että mitä kautta ihminen pelastuu. Kiitos Herra siitä. Ihmiset on niin tietämättömiä, ne ei tiedä edes, että oli viikolla tuossa, meni viinakauppaa, en itselle ostanut, mutta ostin kyllä, että olisi viiniä ja siinä oli sellainen nainen istui siinä. Henkilö pikkurilla, eli tuossa kerralla siinä aukiolla ja sitten mä aloin sille kertoa, että hän ei tiennyt koko mistä näistä mitään. Hän ei ollut edes raamattua, mutta mä sain kertoa kuitenkin Jeesuksesta ja siitä pelastuksesta. Ja sitten hän otti monesti, mulla oli Johanneksen evankeliumin taskus. Annoin Johanneksen evankeliumin, sitten hän teki yhtä ratkaisunsa. Mutta Herrahan se vaikuttaa niissä ratkaisuja aina, että no meidän pitää vaan olla peräänantamattomia. Ei lähdetä liian nopeasti pois sitä tilanteesta, vaan pyritään, että siihen voi ottaa siinä hetkessä Jeesuksen sydämeen, koska me ei tiedetä kenenkään elämästä mitään, mutta Herra tietää kaikki, niin hän valmistaa kaikki Jeesuksen nimessä. Siunataan ilman kokous Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Kiitos Herra. Mä otan nyt, kun tässä on kumminkin vähän Israelin takia, niin mä otan ton hatikkaan. Tän Israelin kansallislaulun, niin jospa noustaan seisomaan, niin tässä on semmoinen oma juttu, kun hatikka yleensä ja kansallislaulut, niin on aina seisotaan.
vastaan myöhemmin. Kiitos herra siitä, että me saadaan seurata sun omistuskansaasi Israel, ja siellä on nyt kovin sisäpoliittinen kriisi varmaan sitten pitkän aikaa, siellä on valtavat mielenosoitukset ollut, niin kiitos herra siitä, että sinä pidät omasta kansastasi huolen, herra rakas, ja kiitos herra siitä, että sinulla on valtavat mielenosoitukset, koska tämä poliittinen järjestelmä yrittää vähentää korkeimman oikeuden merkityksen, mutta kiitos Jeesus siitä, että myöskin Jeesuksen uskovat pääsevät palaamaan Israeliin. Nämä uskonnolliset fariseukset ei saisi liikaa valtaa siellä, herra kallis, vaan herra ne, esimerkiksi Venäjän juutalaiset, että he pääsevät palaamaan takaisin Israeliin Jeesuksen nimessä omaan kotimaahansa. Kiitos, että sinä vedät oman kansasi takaisin, herra rakas, täältä, kun maailman tilanne menee enempi myllerryksiin, niin vedät oman, etkä yhtäkään jätä sinne. Kiitos, herra, siitä. Ylistys, kunnia, kirkkaus, valta, voima, rikkaus, viisaus ja väkevyys. Me kiitetään myöskin siitä, että Suomen kautta saa tulla näitä Venäjän juutalaisia. Herra rakas, mä haluan sanoa tässä, mä ennen juttelin tuon Margaret Jägerudin kanssa, joka on tehnyt tietysti koko ikänsä, nyt se on 80 ja hän on tehnyt koko ikänsä tätä juutalaistyötä. Niin sitten niin hän siitä just sanokin, että kun ne pitää, että Venäjän juutalaiset ei ole kosher, että niillä on ottaa votkaa ynnä muuta. Ja varmaan vähän tämmöistä, että ne, ja sitten siellä nyt on uskonnolliset koittaa tietysti tehdä lakeja, että Jeesuksen uskovat ei pääse sinne. Ja sitten siellä on myöskin tämmöinen lakiehdotus on Israelissa ollut, jossa on alle 18-vuotias, joku julistaa sun evankeliumissa, evankeliumin julistaa on lakiehdotus, että siellä voisi joutua vankilaan vaikka vuodeksi. Että tämmöisiä asioita, kun uskonnollisuus on niin paljon valtaa ja Netanyahu haluaa nykyisin olla vallassa hinnalla millä hyvänsä. Mähän on ollut oikein Netanyahu-fani ja kirjoittanut kirjeitäkin sinne ja saanut vastaustakin, mutta se, on joitakin asioita, mistä ne kansa ei hyväksy. Ja siellä on joka puolella on ollut niitä mielenosoituksia isoja, mutta nyt niitä on pidätetty sitä lakiehdotusta, mikä liittyy siis siihen, että poliittinen valta ei saa hallita korkeinta oikeutta. Koska jos poliitikot alkaa hallita korkeinta oikeutta, mä ymmärrän, että se kansa niin kuin reagoi sitten siihen. Mutta sitten tämäkin on mun mielestä mielenkiintoinen, kun mä kysyin sitten tästä Naftali Bennettistä, kun hän antoi todistuksen, kun se oli siinä Ukrainan rauhanvälittäjänä Venäjän ja Ukrainan välillä. Ja saikin tosi hyviä myönnytyksiä ihan aluksi Putinilta tämän demilitarisointi ja denatsifiointi ja Zelenskin henki säästettäisiin. Ja tämä lupastaa Zelenskin puolestaan, että Ukraina liittyy NATOon ja se näytti kauhean hyvälle se tilanne. Mutta siinä nyt Biden ja muut Esti ja Johnsonit, ne haluaa siihen sen härvelin myöskin, että tässä tämä on hyvin mielenkiintoinen tämä sakkipeli. Mutta sen vedetään myönteisen todistuksen, kun mä oon kuullut tätä eri puolelta, niin tämä on aika jännä siis Putinista suhteessa juutalaisiin, koska nythän mä ajattelen sitä, että miten, niin kuin siellähän voisi nousta vaikka mitkä pogromit, koska Zelenski on juutalainen, se voisi nousta tämmöistä, niin se on aika jännä. Mä en ole tiennyt sitä näin tarkasti, että häntä on kasvattanut, siis ihan kasvattanut juutalaiset naapurit, siellä on ollut ja myöskin opettajat. Se Naftali Bennett antoi todistuksen siitä, että se on ostanut talonkin sille opettajalle juutalaiselle. Eikö se ole jännä, miten herra vaikuttaa jonkun ihmiset, tiedätkö silleen, että se voi suojata niitä juutalaisia sen aikaa, että he pääsee sitten pois. Tämä on vaan mun tulkinta, että mä ajattelen sen niin aina, että ei nouse, koska se on myöskin voi olla hyvin, Venäjällä on ollut niitä pogromeja. Niin ja myöskin Itä-Euroopan maissa on enemmän sitä antisemitismiä yleensäkin, ja tietysti Saksa on luku sinänsä. Mutta me kiitetään siitä, herra, kun Suomen kautta, niin me kiitetään nämä rajat ja kaikki, että herra tietää, millä lailla he pääsee sitten palaamaan takaisin. Niin kiitos herra siitä, että sinä toteutat oman suunnitelmasi ja nämä ihmisviisaudet ei voi näitä asioita estää. Ihmeelliset ja suuret ovat sinun tekosi, herra rakas. Ja kiitos herra, kun pakanoiden luku tulee täyteen, niin koko Israel on pelastuva. Pian on Israelin aika, mutta herra, me kiitetään myös siitä vielä tässä, ennen kuin aletaan yhdistää, että evankeliumi saa levetä esteettömästi eteenpäin. Kiitos herra siitä, että Euroopassa evankeliumi saa levetä esteettömästi eteenpäin Jeesuksen nimessä. Kiitos herra, tulkoon mitä tahansa, niin kiitos herra, tulee varustukset. Herrat, maan ääret saa tuntea sinun kunniasi ja kirkkautesi. Kiitetään valtavasta sielujen sanankorjusta Ukrainassa ja näissä Itä-Euroopan maissa. Kiitos herra siitä, että evankeliumin Jumalan sana ei ole koskaan kahlehdittu. Herra, vielä Euroopassakin sielujen sadon korjuu. Kiitos herra, että siihen tulee kaikki tarvittavat varat ja käytät meitä jokaista vievän Jumalan kuningaskuntaa eteenpäin. Sillä kun pakanoiden luku on tullut täyteen, niin koko Israel pelastuu. Kiitos herra siitä. Aamen. Halleluja.
Yeah, do the end. Yeah. We'll get the victory.
conscience rage against you, O Jerusalem. Know this, that the Lord your God is with you. For does not the prophet Isaiah say, no weapon formed against you shall prosper? So I say unto you, fear not, O Jerusalem. Fear not, Tel Aviv. Fear not, Haifa and Tiberias. Fear not, sons of David. For the Lord your God is with you.
Yeah.
ihana ylistää Herra, oli paljon ylistäjiä lippujen kanssa täällä. Aamen, aamen. Aamen, hieno nähdä. Komea, liput. Eikö se ole upea se Laura Heiniko on tehnyt tämmöset hengen miekkaliput seurakuntaan lahjaksi, siis jos nää kaikki on hänet tekemässä. Joo. Me kerätään uhri seuraavaan. Kappeen. Hei! Hei. Mulla on nyt se asia, mitä mä haluaisin, tai semmoinen asia, mitä mä haluaisin ottaa esille. Vaan katsot vähän, mitä se ihminen edustaa.
edustaako se sellaisia arvoja, minkä sinä koet oikeaksi uskovana kristittynä, tietystikin. Että nämä, mitä mä äsken mainit, niin siis puhumaan, että sun pitää katsoa sitä, mitä se niinku henkilö edustaa, ja onko se uudesti syntynyt elävässä uskossa oleva, koska sellaista ei paholainen riepottele samalla, varsinkin jos on pyhällä hengellä täytetty. Okei. Ja sitten me saatais todellakin näitä suola sinne sisään. Meidän pitää saada se suola. Kristittyä valona ja suolana sinne, jotka puhuu sitä totuutta, ja koska siellä kun uskovia on siellä keskellä, niin se henkivallat ei pääse samalla lailla toimimaan. Kaikki tietää nämä asiat. Kun nyt on kumminkin vielä seurakunnan aika, että evankeliumin kirkkaus saa mennä eteenpäin, ja sitten seurakunta on loppuun se, joka repii kaikki valheet juurinen pois. Mä ajattelen sen niin, että me ei voida kuitenkaan poliitikkoihin, siis poliitikot on kansanedustajia, ja se on hyvä, että siellä on uskovia, mutta niin kuin seurakunta on se, joka sitten hengenmaailmassa vie evankeliumin eteenpäin, ja sitä alkaa tapahtua todellinen muutos, että poliittisella tasolla, niin sehän ilmentää vaan se, mikä on kansakunnan tila, mitä keitä me valitaan. Okei, mutta kiitos Herra siitä, rukoillaan kielillä tästä asiasta. Shavara torve, diotsin kuorema, salavara torve, diotsin kuorema, siirta farma, salavara torve, diotsin kuorema, siirta farma, sakara torve, diotsin kuorema, salavara torve, diotsin kuorema, siirta sua. Shavara torve, diotsin kuorema, salavara torve, diotsin kuorema, sakara torve, diotsin kuorema, siirta farma, sakara torve, diotsin kuorema, siirta. Uusavara torve, diotsin kuorema, salavara torve, diotsin kuorema, siirta farma, sakara torve, diotsin kuorema, siirta sua. Shavara torve, diotsin kuorema, sakara torve, diotsin kuorema, siirta farma, salavara torve, diotsin kuorema, siirta. Shavara torve, diotsin kuorema, siirta farma, sakara torve, diotsin kuorema, siirta farma, salavara torve, diotsin kuorema, salavara torve, diotsin kuorema, siirta. Shavara torve, diotsin kuorema, salavara torve, diotsin kuorema, siirta farma, sakara torve, diotsin kuorema, salavara torve, diotsin kuorema. Uusavara torve, diotsin kuorema, sakara torve, diotsin kuorema, salavara torve, diotsin kuorema. Sakara torvi diotsin kuorema. Shavara torvi diotsin kuorema. Siirta farma. Sakara torvi diotsin kuorema. Salavara torvi diotsin kuorema. Sakara torvi. Uusavara torvi diotsin kuorema. Salavara torvi diotsin kuorema. Siirta sua. Shavara torvi diotsin kuorema. Sakara torvi diotsin kuorema. Salavara torvi diotsin kuorema. Siirta sua. Shavara torvi diotsin kuorema. Siirta sua. Kiitos Herra. Näytetään semmoinen valkoinen mantteli. Kyllä mä koin nyt, kenet mä mainitsin, että hän pääsee sinne sisään. Kaikki sen tietääkin tämä Niikko. Ja näytetään hänellä on mantteli siinä. Me kiitetään siitä Herra Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja sitten Herra sanoi vielä, tuli se, että Ester seurakunta. Niin kiitos Herra siitä, että saa rohkaista seurakuntaa. Seurakunta on se, joka vie Jumalan totuutta ja vanhurskautta eteenpäin. Kiitos Herra, että seurakunta saisi toimia vapaana. Herra rakas, koska ajat ei ole menossa ollenkaan helpommaksi. Ajat voi mennä paljon pahemmaksi, voi olla paljon pahempia asioita tapahtua, niin me kiitetään siitä, että seurakunta on niin kuin Ester, joka nousee oikeaan aikaan. Niin, me annetaan myöskin, että sinne kansan edustajien joukkoon tulisi näitä Estereitä, jotka sanoo, että näin ja näin ja näin. Herra, jolla on auktoriteetti julistaa, ja meillä on myöskin auktoriteetti julistaa hengen maailmassa. Kiitos Herra siitä, meillä on auktoriteetti julistaa, että me saadaan viettää rauhallisia aikoja, että evankeliumi saa mennä rauhassa eteenpäin. Kiitos Herra, Suomessa ja Suomen rajojen ulkopuolelle, että Suomesta voidaan lähteä evankeliumin julistajia, Herra kallis ympäri Eurooppaa. Herra, tämä on niin karneessa hengellisessä tilassa tämä Eurooppa, mutta kiitetään siitä, että on valtava jano. Herra rakas, Ukrainassa on valtava jano ja näissä Itä-Blokin maissa, siellä on jano evankeliumille, niin kiitos Herra, että Suomesta saa lähteä evankeliumin julistajia Jeesuksen Kristuksen nimessä. Halleluja, mä otan vielä tämän näin, tämän kohdan. Voinko mä ottaa Asko vielä evankeliumin julistamisesta? Joo, kiitos Herra. Täällä näin, 2 Tessalonikalaiskirje 3:3. Rukoilkaamme, että Herran sanoma leviäisi nopeasti ja että sitä kunnioitettaisiin, kuten teidänkin kohdallanne. Eli me kunnioitetaan Jumalan sana. Ja rukoilkaa, että meidät vapautettaisiin jumalattomista ja pahoista ihmisistä, sillä kaikilla ei ole uskoa. Mutta Herra on uskollinen ja hän vahvistaa sinua ja varjelee sinut pahalta. Kiitos Herra siitä. Rukoillaan vielä tämä asia, Herra rakas, että rukoillaan evankeliumin julistajien puolesta, pastoreiden ja palvelutyöntekijöiden puolesta, niin kuin mäkin olin siellä konferenssissa. Me kiitetään Herra siitä Jeesuksen nimessä, että me saadaan siunata. Se on jalo tehtävä, Herra kallis. Kiitos Herra siitä, että ihmisiä saataisiin opetuslapseuttaa ja vapauttaa, että nämä kaikki palveluverat toimii Suomessa, että ihmisiä vapautetaan evankeliumin julistustyöhön, opetustyöhön, profeettoja vapautuu, pastoreita, opettajia.
ja evankelistoja. Kiitos Herra, Suomesta vapautuu apostoleja. Kiitos Herra siitä, Herra Jeesuksen nimessä, että nämä asiat saa mennä eteenpäin Jeesuksen nimessä. Ja me kiitetään myöskin Herra, että saadaan siunata niitä julistajia, jotka on poliittisissa vainoissa, esimerkiksi niin kuin tämä Torben Söndergaard, joka on Tanskasta, niin Yhdysvalloissa vankilassa, niin kiitos Herra, että hän vapautuu ja hän saa siellä vankilassa kohdata ihmisiä, jotka ottaa vastaan evankeliumin. Mutta kiitos, että vapautat hänet tästä ansasta Jeesuksen nimessä. Myös muita evankeliumin julistajia, Herra, jotka on jossain syystä poliittisessa ansassa, niin me kiitetään siitä, että he vapautuu julistamaan evankeliumia. Kiitos Herra, että ihmeet ja merkit seuraa julistettua sanaa Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Ja nyt otan vielä lopuksi tämän, mitä mun piti sanoa. Tämä Raamatun kohta. Tämä on Johannes 10 ja 10. Varas ei tule muuta kuin varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Eli elämä ja yltäkylläisyys. Yltäkylläinen elämä. Me tiedetään, varas on varastanut, tappanut ja tuhonut. Ja tässä on mielenkiintoinen niin kuin kolme vaihetta, jota voidaan ajatella. Vanha testamenttihan on pitkälle symboleja, esikuvia siitä, mikä on Uudessa testamentissa. Mutta jos ajatellaan Israelin kansa oli Egyptissä, orjuudessa, he ei omistanut omia kehojaankaan. Faarao löi siellä kuule ruoskalla ja piti etsiä, että meni vaan pahemmaksi, kun Mooses sanoi, että päästä kansani lähtemään. Ja heidän piti niin kuin tehdä tiiliä ihan mistä he saa niitä olkia. Ja se oli, ja se on sama niin kuin missä me ollaan oltu ennen uskoon tuloa, että saatana on pyörittänyt. Faaraohan on esikuva saatanasta tai kuva saatanasta tai paholaisen vallasta, joka vainoaa niin kuin Jumalan kansa. Niin ennen kuin me oltiin Jeesuksen omia, niin meitä pyöritettiin tuolla maailman alkeisvoimissa. Kuka on ollut päihteissä, kenellä on ollut mitäkin asioita. Ja tämän maailman ilmavallan hallitsija on saanut pyörittää meitä. Mutta nyt kun me ollaan uusia luomuksia, niin se mikä on vanha on kadonnut ja uusi on tullut sijaan. Ja Jumalan tarkoitus oli, että Israel menee sen erämaan läpi. Muistatteko, kun meni sen Kaisaneren läpi ja ne nousi ne aallot näin. Ja Mooses sanoi, nosti sen sauvan, nosta sauvasi Mooses ja tuuli nousee. Edessä aukeaa luvattu maa, niin kuin Rikurinen sanoi. Mooses tosiaan nosti sen sauvan ja ne meni sieltä niin kuin tasasta pyörätuoliramppia. Se on tutkittu, että siellä on ihan semmoinen tasainen ramppi ja siellä löytyy vielä niitä niin kuin Egyptin armeijan pyöriä. Ja niiden tarkoitus oli päästä sieltä nopeasti luvattuun maahan, mutta kun ne nurisi ja narisi ja valitti, heillä oli, vaikka Jumala teki millaisia ihmeitä, ja se oli jännä, että se oli täsmällistä huolenpitoa. Eli mannaa taivaasta, kengät ei kulunut, just oli joka päivä se hyvä huolenpito. Mutta Herran tarkoitus oli viedä sinne luvattuun maahan. Okei. Ja luvatussa maassa siellä oli jättiläisiä, se piti vallottaa. Ja niillä oli ne valtavat viinirypäleet, ja kun ne kävi ne vakoijat, niin kahden miehen piti kantaa niitä viinirypäleitä. Yksikin rypäle varmaan yksi perhe söi yhden viikon. Niin se oli se Herran tarkoitus, että ne menee siihen maahan, joka on tulvii maitoa ja hunajaa. Yltäkylläisyyden maa. Ja tässä kun puhutaan yltäkylläisyydessä, niin tämä sana tulee tämmöinen kuin karitsos on yltäkylläinen elämä. Yltäkylläinen, mistä Jeesus puhuu yltäkylläisestä elämästä. Se tarkoittaa ylittyvää lukumäärää, arvoa tai tarvetta. Yli- ja yläpuolella olemista, ylimääräistä lisätty super yltäkylläisyyttä. Niin kuin El Shaddai, joka on enemmän kuin kylliksi Jumala. Kaikki voipa, kaikki riittävä, runsauden paljouden Jumala. Ja me huomataan Suomessa sitten kevätaikana, että kun se yltäkylläisyys pääsee, että koko ajan tulee erilaisia kasveja ja koko ajan tulee erilaisia kukkia ja tämmöistä. Herrahan on luonut valtavasti kaikkea. Jos me oltaisiin saatu päättää, niin sitten joku mustavalkan yksi joku hyödyllinen. Mutta Herra on luonut kaikkea ja kaikkia me ei edes tunneta. Ja tämä liittyy Jumalan suuruuteen. Amen. Salmi 23.5. Sinä voitelet minun pääni öljyllä, minun maljani on ylitse vuotavainen. Eli jos suomalaiset olisi päättänyt, niin se malja on siinä pikkasen vajaa, ei kyllä ihan. Mutta Jumala kun kaataa, niin se kaataa niin, että kahvit menee kuule pöytään ylitse vuotavainen. Se menee niin kuin yli. Siis liittyy siihen Jumalan yltäkylläisyyteen. Siinä runsaudessaan ja hyvyydessään siis. Se on, että hän tuhlailee arvoa meitä varten. Malakian kirja 30, Herra vuodattaa, siis tämä liittyy kymmenyksiin, täällä on muuten paljon ihmisiä, jotka uhraa Herralle, niin totisesti minä avaan taivaan akkunat ja vuodatan siunosta ylenpalttisesti. Ja kun ne akkunat avataan, se on yleensä niin kuin esimerkiksi siihen aikaan oli katolla ikkunat, niin sieltähän sadevesikin tuli niin kuin vuu.
valtiojärjestelmän alaisia siinä mielessä, vaikka me eletään tässä maailmassa, joka ei tahdo meidän mitenkään menestyvän, vaan tähän on vielä se Faaraon systeemi tässä maailmassa, mutta me voidaan siinä systeemissä olla niin kuin Joosef, joka on siunattu ja jolla on ymmärrys ylenpalttisesta Jumalasta, koska Herran on kuitenkin maa ja taivas ja tuhansien vuorten karjat. Herra kumminkin hallitsee, minulla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Niin Herra hallitsee hengellisessä ulottuvuudessa meidän kautta. Ja me voidaan niin kuin hengellä hallita näitä tilanteita Jeesuksen Kristuksen nimessä. Muistatte vielä, kun Jeesus teki sen ihmeen, kun hän kutsui opetuslapset, hän teki sen ihan tahallaan, kun ei ollut saanut yhtään kalaa. Jos hän Jeesus voinut tehdä sellaisen ihmeen, että kun se laiva sitten venettää, että vaikka 5 ahventa. Sieltä tuli niin paljon kalaa, että se rikkoi ne verkot. Sitten se tuli niin täyteen, että se vene oli uppoa maisillaan ja kutsui kaverit avuksi ja ne joutui jakamaan sitä, koska sitä oli niin paljon sitä kalaa. Ja Herra osoitti tällä valtasuuruutensa ja Pietari meni, että mene pois minun luotani, minä olen syntinen ihminen. Ja Herra sanoi, että tästä lähtien sinä saat saaliksi ihmisiä. Ne jätti kaiken, koska hän näki, että kun seuraa Jeesusta, niin se siunaus on siinä mukana. Kiitos Herra siitä, että me ollaan mitään kolmannen luokan kansalaisia, vaan todella kuninkaan poikia ja tyttäriä, Jumalan lapsia. Ja niin kuin Asko sanoi, kuninkaan poikia ja tyttäriä juodaan presidenttikahvia. Kiitos Herra siitäkin, Herra. Halleluja! Ylistys ja kunnia. Nyt katkee jotain semmoisia asioita, mitkä on pidättänyt. Ne voi olla kulttuurisia asioita, jotain esiseltä tullutta turhaa perintöä, että itku pitkästä ilosta ja jolla onni on se onnen kätkeköön. Tällaista näin, mikä on tullut sieltä jostain vanhasta jutusta, mutta se ei ole sananmukaista, vaan sananmukainen on se, että rakkaani toivotan sinulle, että sinä kaikessa menestyt ja pysyt terveenä, niin kuin sinusikin menestyy ja hallitset jo tässä ajassa Jeesuksessa, Kristuksessa. Kiitos Herra siitä. Aamen. Glory to God. Aamen. Tämä on kauhean vaunut, mutta ajattelin, että mä pidän hirveästi taukoa, niin Asko sanoi, että okay, niin riittää. Hyvä, hyvä. Joo, halleluja. Kiitos Herra. Ehkä joku voi rauhoittaa. Aamen. No niin. Arttu, voisit sä auttaa, kun sä oot niin hyvä. Mä pystyn sitten laittaa tonne nettiin nää jutut. Missä se mulla on täällä? Puhuni täällä ihan. Joo. Aamen. Kiitos sinulle, rakas veli, että sä autat, niin mä laitan täällä. Seuraava. Joo, siunataan se. Kiitos Pyhä Henki Jeesuksen Kristuksen nimessä, Herra, rakas, että olet sinun edessäsi. Ja kiitos Herra siitä, että ne, jotka kylvää esimerkiksi vaikka netin kautta tai muuten, niin kiitos Herra, että tämä kaikki on suloinen tuoksu. Jumalalle mieluinen uhri, niin kuin Vanhan testamentin aikanakin, niistä lähti semmoinen hyvä tuoksu Herran sieraimiin. Kiitos Herra, että tämä saisi olla sinulle mieluinen Jeesuksen nimessä, koska iloista hilpeää antaja, joka sydän on hänen antamisessaan Jumala rakastaa. Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra. Kiitos. Aamen. Kiitos Herralle, että saadaan ottaa taas ehtoollista. Muistetaan, mitä Jeesus on tehnyt meidän kaikkien puolesta. Ja jokaisen puolesta. Aamen. Herra on hyvä. Hänen poutensa on täällä ja kiitetään herätyksestä, mikä on tulossa. Kun tuo lumi lähtisi pois. Herätys tulee. Oletteko kuullut samat kuin Ginsbergin herätystä?
Hirspyö herätysorkka. Kiitos Jumalalle siitä, että tämä parkkipaikan äijä joutuu häpeilemään. Kiitos herralle siitä, että Jumalan voima on olemassa tässä paikassa. Ja hän on noussut Jumalan seurakuntaa vastaan. Niin tulette näkemään vielä. Välillä se ei tapahdu niin kuin me halutaan. Tai niin nopeasti, mutta tapahtuu kuitenkin tavalla tai toisella. Mä sanoin tuossa viimeksi jo siitä asiasta, että ehkä tässä on Herran suuri suunnitelma, kun hän on luvannut sitä herätystä. Hän on luvannut sen herätystä, myöskin Suomeen tulee herätys, ennen kuin Jeesus tulee hakemaan meidät maailmanlaajuinen. Herätys on alkanut ja musta oli ihanaa, että enää meitä oli 8 henkeä tuolla kadulla. Kiitos jokaiselle, ketä oli siellä tänään ja kaikki on täällä paikallakaan, mutta on ihanaa, että sekin joukko kasvaa koko aika, että tulee aina lisää ihmisiä, jotka haluaa lähteä viemään sen sanomaan. Ja se on ihana asia, että siinä oli oikeastaan semmoinen juttu, kun monta kertaa ajatellaan, että mä ajatellaan monta kertaa niin, että mulla on vähän tämmöisiä juttuja, mä olin väsynyt, on viikko ollut töissä, mä en oikein jaksa lähteä lauantaina, tai mun täytyy jotain mennä muuta juttuja tekemään. Silloin kun mä pelastuin, niin mä rukoin Herraa, että vaikka mä en kaikissa muista asioista pysty täyttämään sun tahtoa, niin Herra, anna voima mulle siihen, että voisin joka lauantai mennä kertomaan ihmisille sinun rakkaudesta. Ja se ei ole mun erinomaisuutta. Mä olen hyvin vaivainen ihminen ja enkä mä pelasta ketään ihmistä, mutta kukaan meistä ei pelasta. Vaan Jeesus pelastaa, mutta me ollaan Kristuksen ruumis yksikkönä ja hän on käskenyt meidän mennä sinne Raamatun mukaan. Se ei ole, mä en ole keksinyt mitä juttuja, vaan Raamattu kehottaa meitä, itse asiassa sanoo meille. Se on, oikeastaan se ei ole edes kehotus, vaan se on käsky, että menkää kaikkeen maailmaan. Ja me ollaan toteutu kuitenkin sitä asiaa ja kiitos Jumalalle, että olen saanut joka lauantai 23 vuotta kohta ollut tuolla kadulla kertomassa ja nyt on alettu jatkaa sitä niin, että olen joka päivä, missä me liikutaan, niin kerrotaan Kirsin kanssa aina. Minun vaimo on tässä tämä. Pavli kanssa käydään kaupasta, missä liikutaan tuolla kadulla, niin aina kerrotaan sitten, että aina sitten tulee tilanteita kuitenkin. Ihmiset tulee vastaan siihen ja saadaan kertoa pelastussanoma. Ja siellä on kuitenkin niitä ihmisiä aina, että mitkä haluaa ottaa pelastuksen vastaan. Se on ihan asia. Kiitos Herralle siitä. Tämä ei ollut rehtoripuhe, mutta sydän puhuu, suu puhuu sydämen kyllyydestä. Minusta on ihana kuitenkin se, että me saadaan mennä ja mä uskon, että porukkaa tulee ja me saadaan tuon ihmeellinen Jumalan suunnitelma, saadaan tuon pelto tuosta peltokäyttöön. Tässä heti kun keväällä kun lumi sulaa, niin mä laitan siihen ojarummun sinne ja sitten saadaan siihen yksi iso parkki, koska me tiedetään, että kun herätys tulee, niin koko tämä tässä oleva alue ei riitä siihen, koska tulee niin paljon ihmisiä tänne. Mulla on siitä ilmestys ja mä tiedän, että Herra ei ole valehtu, mä en ole keksinyt mitään ilmestyksiä, vaan mä oon saanut se Herralta ja mä tiedän, että tulee tapahtumaan tänä keväänä, kun ruoho kasvaa maahan, niin jonot on tänne sisälle jo tieltä asti, ne on varmaan siitä asti. Voit ajatella, että vanha heidän isä on ihan sekaisin, mutta mä sanon, että voitto tulee tässä paikassa vielä. Kiitos Jumalalle siitä, että hän on antanut tämän paikan, vaikka ei ole pitänyt tänne tulla ollenkaan. Piti mennä ihan nykyään muualle, mutta Herra on tämän paikan. No, se siitä, mutta nyt luetaan täältä Markuksen 14, että olisi asetusta ja kaksi eteenpäin. Ja heidän syödessä Jeesus otti leivän, siunasi mursi, antoi heille ja sanoi, ottakaa tämä minun ruumiini. Hän otti maljan kiitti, antoi heille ja kaikki ovat siitä. Ja hän sanoi heille, tämä on minun vereni, liiton veri, joka vuodetaan monen edestä. Kiitos Jumalalle, että kaikkien meidän edestä on Jeesuksen veri vuotanut Golgatan keskellä ristiin. Koko maailman puolesta oli mennyt, niin kuin Raamattu sanoi, että Jumala Kristuksen sovitti maailman. Koko maailman puolesta hän on mennyt sinne
mutta nyt meidän täytyy tietysti sanoa, että ihmiset ei pelastu niin, että ne kuuluu kirkkoon. Se ei pelasta ketään se kirkkoon kuuluminen. Vaikka ajatellaan, että siellä on vielä 70% kuuluu kirkkoon, mutta ei ole ei välttämättä pelastuneita ihmisiä. Mä uskon, että siitä on pieni prosentti vaan, mikä on pelastunut. Se on nähty tuossa vuosien varrella tuo kadulla, kun ne sanoo, että mä kuulun kirkkoon. Kaikki on kunnossa, mutta se ei ole, se on täydellinen valhe. Kirkko ei pelasta ketään, Jeesus vaan pelastaa. Kiitos Jumala siitä, että olet meidät pelastanut. Kiitos, että olet meidät valinnut tästä maailmasta tähän viimeiseen aikaan. Kiitos Jumala siitä, että Herra, olet meidän kanssa ja siunataan ehtoollisen Jeesuksen nimessä. Siunataan leipä Jeesuksen ruumista. Olemme kiitollisia siitä, että otit päälle meidän sairaudet ja kannat meidän tautimme, Herra. Herra, jos jotain tulee meidän ruumiin, me saadaan pyytää rukousta tai itse rukoilla tai käskeä sairauden vallat väistymään meidän ruumista. Olko se millä alueella hyvänsä meidän ruumissa, niin se joutuu väistymään Raamatun mukaan. Me kiitetään uskon hengestä, Herra. Me tiedä, kiitetään myöskin siitä, että usko on sydämessä, Herra. Ei ole pääntieto, vaan sydämen tieto. Kiitos, että on siunattu reitä sun ruumisi. Ja kun me nautitaan, me saadaan vahvistua, ottaa uutta ja Herra, tervettä vastaan Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Siunataan myöskin viini Jeesuksen veri ja kiitetään siitä pelastuksesta, mitä on tapahtunut Golgatalla. Kiitetään siitä, että Herra on vetänyt meitä puolensa ja me ollaan pelastuttu. Me kiitetään pelastuksesta, me kiitetään siitä, että Herra, synnit on sovitettu Golgatan keskimmän ristillä, Herra, me kiitetään, me ollaan vapaita Kristuksessa Jeesuksessa, kiitetään Herra siitä. Sä siunaat meitä jokaista, ketä tulee ehtoollispöytään myös siellä katsomassa, voitte ottaa siellä kotona, missä olette. Mä toivoisin, että olisitte täällä, mutta kun ette ole täällä, niin voitte ottaa ehtoollista samaan aikaan siellä myös siellä kotona. Kiitos Jumalan henki, että vaikutat ihmisissä niin, että ne alkaisi palaamaan tänne seurakuntaan. Me kiitetään Herra siitä, että Herra, että vaikutat sinä kaikessa Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Olkaa hyvä. Jeesuksen Kristuksen veri, sinun puolesta vuodesta. Jeesuksen Kristuksen veri, meidän puolesta vuodesta.
Aamen. Halleluja. Kiitos Jeesus. No niin, Timo olisi aloittaa. Saatiin nauttia sinun veresi. Joo. Ja sinun lihasi ja saadaan olla osalliset, Herra, sinun ruumiiseen ja sinun veresi. Se on niin ihmeellinen asia, kiitos, ja muistella sinun kuolemaasi, muistella sitä, Herra, että sinä kärsit ja sinä kuolit meidän edestämme. Kiitos Jeesus siitä, halleluja, ja kiitos, Herra, olet täällä henkesi kautta läsnä, Herra, ja siunaa jokaista, Herra, ja kosketaan jokaista, että nyt saadaan tulla sinun pyhien kasvojen eteen ja saadaan tulla virkistäytymään kaikista näistä arjen asioista, tulla Herran eteen. Niin kuin siellä oli vanhassakin liitossa oli nämä tietyt päivät, että piti tulla Herran eteen, mutta me saadaan tulla Herran eteen. Ja mitä enemmän me saadaan tulla Herran eteen, niin sen parempi. Halleluja. Kiitos Jeesukselle, että olet täällä läsnä ja siunaat ja koskettelet ihmisiä. Halleluja. Amen. Joo, tuli tuossa taas muistutus tuossa viikolla siitä, että me tosiaan ollaan tässä taistelussa ilmavallan hallitsijaa vastaan. Nimittäin oli taas kävi vihollinen tuossa vähän vierailemassa ja vähän pelottelemassa unessa, että unessani sillä tavalla kävelin jossain siellä ja sitten se rupesi, se valtava pahuus, mikä siitä lähtee, ja se rupesi vaan niin kuin nostamaan ylös. No joo, sitten kun mä heräsin siitä, niin oli taas se on aina kun se vihollinen hyökkää, niin siinä on se hirveän pahuus sitä loistaa ja sellainen kaikki. Ja kyllähän Jeesuksenkin vihollinen vei sinne temppelin harjalle ja muuta, mutta se ei voi tehdä yhtään enempää, mitä sille on sallittu. Ja Jopiakinhan se sai niin kuin koetella. Jopiakin sai koetella ja monella tapaa. Ja kyllähän se pystyi myrskynkin sinne lähettämään, että se talokin luhistuu ja monenlaisia juttuja niin kuin tekemään, mutta me ollaan kuitenkin voittajan puolella. Mutta tässä tuli taas tämä muistutus siitä, että me ollaan tosiaan tässä sodassa. Me ollaan niin kuin pelastettuja. Jumala on meidät pelastanut. Amen. Mutta meidän siitä huolimatta me ollaan taistelussa ja meillä on tämä liha myöskin. Ja se liha on se, eli tämä meidän vanha turmeltunut luonto on se, missä on se tartuntapinta ja missä on ne hyökkäykset. Itsekin olen kokenut senkin, kun mä oon nyt nähnyt näitä mun omia lapsiakin ja ne on niin ollut monessa kohtaa kovin arkoja ja muita, ja semmoista vähän sellaista ylimääräistä arkuutta ja muuta, niin mä oon nyt tiedostanut sen, että nyt tätä asiaa vastaan pitää taistella, koska ne on niitä pelkoja, kun vihollinenhan antaa sitä pelkoa ja muuta. No, ne on niin kuin niissä sukulinjoissa, ja meilläkin on sukulaisia ja muita, jotka ei vielä pelastunut ja muuta, niin siellä on vihollinen, on siellä, ja se on siellä sukulinjoissa, että meidän pitää niin kuin rukouksessa taistella. Ja täällä sanotaan, täällä sitten sanotaan Galatalaiskirjeen ja 2.1. Virkaissa sanottiin, että eikä ihmisten kautta, vaan Jeesuksen Kristuksen kautta, Isä Jumala, joka on kuolleesta herättänyt, että me saadaan niin kuin Jumalalta saadaan nämä meidän tehtävät ja saadaan meidän niin kuin nämä voitot. Halleluja. Hän on meidät antanut itsensä alttiiksi meidän syntiemme tähden pelastaakseen meidät nykyisestä pahasta maailmanajasta meidän Jumalamme Isämme tahdon mukaan. Hänen olkoon kunnia aina iankaikkisesti. Jeesus on meidät pelastanut ja Jeesus on se, ketä me palvellaan hengessä. Joo. Katsotaan tästä vielä tämä Efesolais 2:6. Täällä. Jeesus, halleluja. Joo, niin tässä on tämä
ja on yhdessä hänen kanssaan herättänyt, yhdessä kanssa asettanut meidät taivaallisiin Kristuksessa. Niin tässä on tämä justi, että kun se on siinä lihassa ja lihassa on se, se pinta, mikä on vihollisella, mutta meidän pitää valtaa niin kuin hengessä olla taivaallisissa. Mutta sinne taivaallisiin ei mene meidän liha eikä turmeltunut luonto. Mutta me noustaan niin kuin hengessä sinne taivaallisiin ja hengen maailmoihin ja taistellaan niin kuin hengessä nämä voitot ja rukouksissa. Sen tähden Herrakin oli lakkaamatta rukouksissa ja hengessä. Ja sitten oli tämä Johannes 1.50, niin täällä on tämmöinen kohta, Johannes 1.50. Natanael vastasi ja sanoi hänelle, Rappi, sinä olet Jumalan poika, sinä olet Israelin kuningas. Niin Natanaelille oli hän sai sen uskon, että Jeesus on Israelin kuningas. Mutta Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, sen tähden, että minä sanoin sinulle, minä näin sinut viikunapuun alla, sinä uskot. Sinä saat nähdä suurempia kuin nämä ovat. Ja tässä on se, että Jeesuskin nousi sinne hengen maailmassa taivaallisiin rukouksissa. Se oli taivaallisissa Jeesus. Ja Jeesus sai sieltä taivaallisista sen ilmestyksen. Ja mikä se osasi kertoa sitten tälle Natanaelille. Ja sitten sen ilmestyksen johdosta, kun Jeesus oli hengessä, niin Natanael tuli uskoon. Et tällä tavalla mekin, kun me ollaan hengessä, me saadaan tarkat sanomat ja saadaan niin kuin Jumalalta tällaisia, niin ne vapauttaa ihmisiä. Siellähän sanotaankin vielä Raamatussa, että kun tulee seurakunnan kokoukseen, tulee ihmisiä, niin et sitten kun profetoi ja paljastaa niiden sydänten salaisuuksia, niin ne tekee parannuksia, tulee uskoon, niin kuin tässäkin oli tämä Natanael. Jeesus sanoi sille hengessä, no tietysti Jeesuksen hengenvoima oli todella valtava ja väkevä, niin sanoi sille tarkasti nämä asiat ja se tuli uskoon tätä kautta uskomaan, että Jeesus on Jumalan poika. Ja oli Charles Finney, niin hänkin saarnasi valtavasti hengessä ja voimassa ja siellä ihmiset tippui penkiltä. Yksi sai jopa lukutaidon. Kun Jumalan henki kosketti ja tiputti hänet sinne, kun hän siitä herässä tuli uskoon ja sai lukutaidot. Hän lukutaidoton mies, hän kykeni sen jälkeen lukemaan Raamattua. Amen. Että oli tämä Jumalan hengen miekka. Ja se oli hyvin väkevänä. Että hänellä kun oli ne herätykset, niin on tutkittu, että niistä jäi todella suuri määrä, niin kuin pysyi vahvasti niin kuin uskossa. Että ei tarvinnut sitten niin kuin Veikko Hursti aikoinaan sanoi, että ei tarvinnut miettiä, että onko uskossa vai askossa, vaikka nyt askossa on melkein kuin uskossa. Niin, no se on, mutta silloin oli semmoinen sanonta, että joistakin ei sitten tiedä aina, että mitä väriä edustaa, mutta että nämä tuli todella väkevästi, että Jumalan henki kosketti ja liikkui siellä, ja siellä oli yksi Rochesterin kaupunki, niin se tuli lähes kokonaan uskoi, siellä oli niin valtava se Jumalan hengen ilmapiiri, että kun kauppamatkustaja tuli sinne, niin siellä oli todella tukala olo, että mitä täällä on niin kuin meneillään. Että siellä sitten noita baareja suljettiin ja rukoushuoneita perustettiin, että lähes kaikki tuli siitä Rochesterin kaupungista niin kuin uskoon. Ja sitä kautta sitten sieltä lähdettiin näitä orjahommiakin vapauttamaan, kun Jumalan henki rupesi vaikuttamaan ja tekemään sitä työtä herätysten kautta. Ja myöskin oli tuolla jossain Walesissa piti tulla sota. Sota, oliko se nyt Englannin kanssa vai miten se nyt oli, en muista mikä sota se oli. Mutta kun sinne tuli, oli näitä Wesleyitä ja näitä muita herättäjiä, kun ne saarnasi siellä Jumalan hengen voimassa, niin siellä tulikin herätys. Ja tuli sellaiset herätykset, että ei siellä tarvinnutkaan ruveta sotimaan enää, kun tuli herätykset. Ja siitäkin joskus puhunut aikoinaan, kun täällä Suomessakin oli tämä sisällissota, niin siellä sitten ruvettiinkin, olihan siellä ongelmia paljon, eli ongelmia ihmiset sitten katkeroitu, kun toiset käytti väärin valta-asemaa tai muuta, ja mitä kaikkea siellä nyt olikaan. Sitten siinä tehtiin se virhe, että ruvettiin omalla voimalla nousemaan, olisi pitänyt olla valtavasti rukouskokouksissa ja rukoilla näiden asioiden puolesta ja voittaa ne hengessä. Eikä ruveta omalla voimalla ja omalla viisaudella niin kuin sotimaan. Siinä käy aina huonosti. Pitää olla aina, niin kuin se Herra sanoi jossain kohdassa, että
olkaa te hiljaa, ja, että minä sodin. Niin. Että nämä pitää jättää Herralle nämä sodat. Aamen. Mäkin olen aina yrittänyt tehdä sillä tavalla, jos on vaikeita asioita tai vaikeita hyökkäyksiä, että mä jätän ne Herralle ne asiat, että mä rupean, mä tiedän ihmisiä, uskoviakin ihmisiä, että ne rupeaa käyttämään kaikkea, että nyt viranomaisia, nyt tällaista, näin tähän näin. Mutta se pitää jättää Herralle, ja sieltä tulee sitten se voitto. Herra sotii. Joten me ei turvata ihmisiin. Siellä sanotaan, että kirottu olkoon, joka turvaa niin kuin ihmisiä. Eli se asia ei mene hyvin, jos rupeaa niin kuin turvaamaan ihmisiä. Et ennen kaikkea meidän pitää turvata Herran, joka on luonut taivaan ja maan ja meidät ja kaikki, mitä meissä on. Halleluja. Amen. Amen. Kiitos Herralle. Ja täällä oli vielä tämä sanapaikka, oli tämä Efesolaiset 6:10, mikä mun piti vielä lukea. Tämä oli oikeastaan lopuksi vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Joo. Että tämä nimenomaan on se ase tässä meidän taistelussa, on se, että me vahvistutaan Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Mm. Ja sitten tässä puhutaan tästä Jumalan koko sota-asusta. Joo. Jumalan koko sotaa asussa, että me voidaan niin kestää nämä vihollisen juonet ja hyökkäykset ja kaikki. Niin rukoillaan tähän vielä, että Herra voi meitä koskettaa, että me voidaan jokainen vahvistua Herrassa ja hänen voimassaan. Amen. Ja siellä puhutaan vielä toisessa kohdassa, että hänen henkensä kautta niin kuin vahvistua väkevyytensä voimassa. Halleluja. Kiitos Jeesus Herra, että kiitos Herra, että voidaan kokonaan tämä... Kokonaan vielä tässä oli tämä, että sillä meillä ei ole taistelu verta lihan vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan tässä pimeydessä, hallitsevaa maailmanvaltiota vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Niin sen takia me tarvitaan vahvistua hänen henkensä voimassa ja pukea koko Jumalan sotaa asu ylle. Kiitos Jeesus, Jumalan poika, halleluja. Kiitos, että kosketat meitä Herra ja vahvistat henkesi voimalla, halleluja. Kiitos Herra Jeesus, Jumalan poika. Ja annat ilmestyksiä kirkkaiden henkeä sinun tuntemisestasi. Halleluja. Kiitos Jumalan poika. Ja lisää meille Herra, että kaikkea, että meillä on nämä mistään mitään puuttuisi näissä lahjoissakaan, Herra, että me voidaan tarkasti sanoa asioita, Jumala. Kiitos Herra, että kosketa meitä jokaista täällä. Halleluja. Ja siellä katsomossakin, Herra, jos on ihmisiä, jotka ei vielä tunne Kristusta, niin Herra, kosketa Herra henkesi voimalla ja väkevyydellä. Kiitos, että kosketat meitä täällä henkesi voimalla ja väkevyydellä. Halleluja. Ylistetty olkoon Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala. Kiitos, että sinä olet täällä. Sinä olet väkevä Jumala ja kiitos, että sinä käyskentelet, Herra, 7-paraisen lampun keskellä. Sinä käyskentelet seurakunnan keskellä, Herra, ja sinä koskettelet ihmisiä. Halleluja. Ylistetty olkoon sinun pyhä nimesi. Kiitos, Jeesus Jumalan poika, mitä sinä teet, Herra Jumalan karitsa. Halleluja, että vapautat, Herra, vapautat, halleluja. Otiano, valite, ramisialla, vumpiama, nieto muusha, babababrodito, brobo, brababo, diagramanciori, trevedro, brobo. Kiitos, Herra, sinun voimasi on väkevä voima, sellainen voima, joka vapauttaa ihmisiä, Herra. Niin vapauttaa ja uudistaa ja anna ilmestyksiä kirkkauden henkeä sinun tuntemisestasi. Halleluja. Kiitos Herra Jumalan karitsa, että me voidaan nähdä taivaallisiin selkeämmin ja olla selkeämmin sun käytössä, Herra, sinun henkesi voimalla. Oviano, sebretito, abassa karnoto bo, charabanto, jemono, vashino prababato. Kiitos Herra, Jeesus Jumalan poika, että sinun tulemuksesi on lähellä, mutta kiitos, että näinä viimeisinä päivinä sinun voimasi lisääntyy väkevällä tavalla. Halleluja! Väkevällä tavalla, Abrahamisheno trapatola biodrogomo sheretiketro, että se tulee niin kuin salaman lailla, ukkosen jylinän lailla, Herra, sinun voimasi näinä viimeisinä aikoina. Halleluja, kiitos Jeesus Jumalan poika, mitä sinä teet, halleluja, suuri ja mahtavaa Israelin pyhä Jumala, halleluja, Jeesuksen nimessä, halleluja, amen. Meni nyt uusiksi tää ilta. Mun piti pitää Jumalan liitto nimissä, mutta nyt on vähän erilainen ilta kyllä. On tää vaalit. Mä koen, että se on ajankohtainen ja
sitten tota, tämä rukous. Niin, tota, tämä on muuten mielenkiintoista. Mä luin tänä aamuna Rapsodia. Niin voisitko kuvitella, tämä liittyy ihan sama, mistä Timo puhuu. Tämän päivän kohta mä kaivoin sen täältä. Lamaannutta hänen vaikutuksensa. Jossa te ennen vaalisitte tämän maailman menon mukaan ilmavallan hallitsijan, just tämän päivän kohta on. Mä huomannut, että usein on joku semmoinen, siis se tulee ihan niinku tämän ilmavallan hallitsijan, sen hengen hallitsijan mukaan, joka nyt tekee työtään tottelemattomuuden lapsissa. Efesolaiskirje 2, jakeet 1 ja 2. Tämä ilmaisu ilmavallan hallitsija ylempänä olevassa viittaa ilmapiiriin tai käyttäytymiseen, jossa on kyse tietynlaisesta ominaisuudesta tai piirteestä, esimerkiksi epäuskon ilmapiiri, ja sitten niin kuin, tämä liittyy pahuuteen ja niin edelleen. Mutta sitten mä menen seuraavaan. Seurakunnat, ihmiset, perheet ja yksilöt voivat olla omassa kaupungissaan olevan, siis näiden hallitsijoiden alla, ilman että he edes tietävät siitä. Esimerkiksi Suomessahan on hyvin paljon uskonnollisuutta, varmaan sitä traditiota ja näin, ja sitten muuten herätysliikkeessäkin on usein näin, että tota, aluksi tulee se tuore virta, semmoinen elävä virta ja ihmiset virkoaa eloon, niin kuin se Hesekielistä se 47 se virta ja ihmiset hyppää siihen. Ja sitten kun sitten tulee, tota, voi tulla kaikkea, mutta sitten tulee jossain vaiheessa liha ja no tietysti herätyksissä on aina henkeä lihaa. Mutta sitten voi laimentua, se ei ole enää sitä Jumalan nälkää ja janoa. Ja sitten niin kun aletaankin vetäytyä siitä, ja siihen tulee nämä uskonnolliset rakenteet, ihmisviisaus, tietyt asemat, josta ei haluta luopua, kuka on mikäkin näin. Ja siinä tulee sellainen, ei enää janota sitä. Ja sitten halutaan ehkä isompaa kansanjoukkoa, ei haluta vainoa. Sitä, se alkaa laimentua. Sitten Herra nostaa taas jonkun uuden. Niin nämä alkaakin, joka oli entinen herätysliike, usein vainota sitä seuraavaa. Tämä on aika jännä, mutta kulttuurissahan on myöskin sama, että kun tulee uusi kulttuurinen virtaus, niin voi olla, että tämähän on inhimillisen luontoon, että ihminen, tai se on liha, mutta sitten niin kuin henkivalloissakin, nämä herätykset on usein, voi kaatua sellaisiinkin asioihin, kun lukee näitä Jumalan kenraaleita. Herra on käyttänyt tosi voimakkaasti, mutta just tämä evankelista Debbie Rich, mikä oli siellä Uudenmaan Riverillä. Mä olen joskus tunkannut häntä vuosia sitten, niin varmaan 17 vuotta sitten, mutta tosi väkevä Jumalan nainen, mitä Herra yliluonnollisesti nosti sieltä Alaskan perukot yksin huolta ja ajoi romuautolla ja mies oli lähtenyt. Ja hän oli jäänyt yksi. Herra nosti, nyt se on ollut 47. kansakunnassa, ja se puhuu paljon tietysti tästä antaminen avain läpimurtoon, koska hän ei pystynyt edes lapsistaakaan, siis ei pystynyt maksamaan, kun siellä on valtavat elinkustannukset, tietysti se kylmyys ja kaikki. Mutta Herra nosti, ja hän on muita nyt auttanut ja lähtenyt, kun saa kiinni siitä niin kuin Herran huolenpidosta. Mutta tässä, niin, jos ajatellaan tätä herätysliikehdintää, niin sitten mun piti vielä sanoa, että kun lukee näitä Jumalan kenraaleja, mä en ole kauheasti lukenut, mutta sitten on sellaisia, joiden niin kuin se karaktäärit ja ne on tasapainossa. Mutta sitten voi olla joku asia, mikä on sellainen vanha loukkaantuminen tai joku isku, mikä on lapsuudessakin tullut. Esimerkiksi Jack Cole, joka oli valtavasti parantui hänen kauttaan. Niin silloin oli sellainen tausta, että hänen isänsä pelasi kaikki rahat ja ne joutui muuttamaan sieltä kodista pois. Ja äiti sanoi, että mennään etsimään uusi koti. Ja se poika lähti hänen kanssaan, niin se äiti veikin hänen torpukotiin ja jätti hänet sinne. Niin silloin oli jäänyt semmoinen, ja sitten sille tuli joku semmoinen myöhemmin, kun se oli käsittelemätön, niin se hyökkäsi jotain viranomaista kohtaa. Siis niin kuin se kiivas luonne. Vähän niin kuin Mooseksella tuli se löi sitä kalliota, mutta se oli vielä niin kuin Mooses, kuka tahansa olisi saanut hermoropahduksen Israelin kanssa 40 vuotta pyörti siellä erämaassa. Mutta siis meillä voi olla tällaisia, että Paulainen tietää, että okei, toi ase ei ole linjassa Jumalan sanan kanssa, ja ihminen voi olla vähän niin kuin Simpson, ja se ajattelee, että ei, kyllä tämä voitelu toimii, että vieläkin mä teen ja nostan nämä portit harteille, ja voitelu toimii edelleen, vaikka sulla on jo siellä takana voi olla jotain, mitä ei ole tuotu julki, ja Herra suojaa aika kauan. Mutta sitten Paulainen on semmoinen, kun se on tuhansia vuosia opiskellut ihmistä, se tuntee ihmiset heikkoudet, lihan himo, silmän pyyntö ja elämän koskeus. Hyvin yksinkertaisesti, mitä se viettelee ihmisiä, lihan himo, silmän pyyntö ja elämän koskeus. Mutta se kutoo sitä hämähäkin seittiä
Ja sitten kun se voi tehdä mahdollisimman suuren häpeän Jumalan valtakunnalle, se langettaa sen ihmisen, jos ei se ottanut sitä varoitusta vastaan. Ja voi olla, että se ihminen on väsynyt ja uupunut ja on ollut paineistusta ja kun on herätys, niin on niin kuin valtava se hengen läsnäolo ja ei ehkä sillä tavalla ehdi olemaan. Tai voi olla, että se ei ole erottanut aikaa Herran eteen, tai ei ole kuunnellut sitä, että Herra on sanonut, että nyt laita toi asia pois tai hoida se asia kuntoon. Ja sitten voi tulla joku pommi väsyneenä tai tulee semmoinen tiettyä vaikkapa aviorikos tai joku tämmöinen ja sitten se tulee julkiseksi ja se koko homma kaatuu. Niin tämmöisiä asioita, että niinku se luonteen karakterit on tosi tärkeä, koska sillä me ollaan Herran kanssa yhteydessä. Voitelu on se, millä operoidaan ja siinä näkyy tunnusteltu ihmeet. Mutta se on se ulkonainen palvelutyö. Meidän tulee rakentua lujaksi, perään antamattomaksi, niin kuin serupaapelilla niille, se on luja ja ryhdy työhön. Eli se luonteen karakterit on hirveän tärkeä, koska jos ihmisellä voi olla voimakas voitelu, mutta se on sitten niin raketti, kun vuu! Ja sitten joku pommi voi tulla myöhemmin. Mutta sitten kun on se, näin, niin sille tulee sellainen, että niin kuin Paavali voi sanoa, että seuratkaa minua niin kuin minä seuraan Kristusta. Että sellainen ihminen, jolla on vakaa vaellus Herrassa. Ja suuri osa varmaan, kumminkin tämä avioliitto on varmaan sellainen, niin kuin, mikä suojaa ihmistä. Sille, että on joitakin, jotka on kutsuttu elämään yksin, mutta Paavalinen, se on ehkä harvinaisuus kumminkin. Koska sitten siinä on kumminkin sitten Jumalan mielelläkin on suojaus maailmuun siinä. Ja tällä tavalla näin. Muuten mä katson esimerkiksi, että monesti mä oon katsonut näitä, jotka matkustaa, niin niillä voi olla samaa sukupuolta oleva vaikkapa tytär tai joku nuorempi nainen mukana, täällä niin kuin Debbie Richillä oli, tai miehellä voi olla oma tytär mukana tai näin. Ja ne tekee sen ihan suojauksenkin tähden. Koska sitten paholainenhän voi lähettää, siis no joo, ei mennä tällä luolla, mutta kumminkin, mutta Herrallahan oli se, musta Herras oli se jotenkin niin ihana, että hänhän oli vapaa kaikista näistä. Muistatteko, kun se Marja vuodatti sen narvusölytkin, niin Herra oli mitenkään siitä, että sillä olisi tullut mitään virkeitä. Hän rakastaa, hän on tietysti luoja, mutta näin. No joo, nyt mä menin, mutta mun piti lukea tää juttu loppuun, kun tää meni tuohon ilmavallan. Niin tässä tää on muuten jännä asia. Tässä niin kuin ilmavallan hallitsijat tuovat paikalle köyhyyden, ilmapiirin, riittämättömyyden tunteen. Ne saavat aikaan tuhoa, vihaa, tappamista, murhia, pahuutta ja väkivaltaa tämän päivän maailmassa. No Afrikassa on hyvin paljon niin kuin noituutta ja tällaista. Ja se on yksi, mikä saa ihmiset köyhäksi, tai ne ajaa ihmiset köyhyyteen. Mutta me kiitetään siitä, että me saadaan murtaa kaikki nämä henkivaltojen vallat ja voimat. Ja me kiitetään siitä, että jokaisessa suussa, niin kuin me ollaan uudesti syntyneitä, elävässä uskossa olevia, pyhällä hengellä täyttyneitä. Ja me kiitetään siitä, että jokainen meistä tarvitsee sitä Jumalan sanan uudistusta, koska meillä on, kaikilla voi olla pois pantavaa. Voi olla niitä, niin kuin tietokoneessakin on haittaohjelmia, jotka jarruttaa, vaikka kuinka haluaisi mennä eteenpäin, niin joku asia pidättää siellä, niin kiitos Herra siitä, että ne asiat menee taivaalliseen järjestykseen pyhän hengen asemoimena ja Jumalan sana uudistaa meidän mielemme, koska usko tulee kuulemisesta, Jumalan sanan kuulemisen kautta. Me kiitetään Herra siitä, että jokainen meistä elää uskon elämää kristittyynä ja usko tulee kuulemisesta, Jumalan sanan kuulemisen kautta, että me saadaan aivopestä, nyt tarvitaan aivopestä. Aivot tarvii aivopesua, siis sanan aivopesua, ei semmoista niin kuin Pohjois-Koreassa, vaan sanan aivopesua, niin meidän mieli uudistuu niin kuin Kristuksen mielen kaltaisesti. Ja silloin me aletaan ajatella täältä hengestä. Me kiitetään siitä, että me julistetaan siunaus myöskin meidän perhekuntiin, että meidän perhekunta on siunattu. Kiitos Herra siitä, että se kiroushan on tullut tänne, niin se tulee 3. ja 4. sukupolveen, mutta Jumalan siunaus tulee tuhansiin sukupolviin. Ja jokainen meistä edustaa perhekunnassa sitä siunausta, Jeesuksen veren voiman tuovaa siunausta. Ja kiitos Herra, että valitse siis elämä, että sinä ja sinun jälkeläisesi eläisitte. Katso, minä olen asettanut sinun eteesi elämän ja kuoleman, siunauksen ja kirouksen. Valitse siis elämä, että sinä ja sinun jälkeläisesi eläisitte. Niin kiitos Herra siitä, että me ollaan valittu elämä.
Me ollaan valittu yltäkylläinen elämä Jeesuksessa. Ja kiitos Herra, että Jumalan sanan lupauksen mukaisesti meidän perhekuntamme on siunattu. Kiitos Herra, että sä pelastat perhekunnittain. Abrahamin siunaus Jeesuksessa Kristuksessa kuuluu kaikille perhekunnille. Niin kiitos Herra siitä, että yksikään meidän perheestä... Nyt voidaan muuten nostaa sellaisiakin ihmisiä, jos on pelastumattomia siellä suvussa. Niin kiitos Herra siitä. Salvatoreve Diocin kuaramas, salvatoreve Diocin kuereme, siosno paramas, salvatoreve Diocin kuereme, siosno paramas, salvatoreve Diocin kuere. Kiitos Herra Jumalan sanasta. Näytetään se hengen voitelu tulee siihen Jumalan sanaan. Se on elävä sana ja Herra on asettanut sanansa jopa nimensä yläpuolelle. Niin me kiitetään siitä, että Jeesus on Jumalan sana ja sinä olet sanonut, että niin sinä pelastut, niin myös sinun perhekuntasi. Kiitos Herra siitä, että me saadaan nähdä, että kun meidän elämässä tapahtuu muutoksia niin, ja me korotetaan Jeesusta, niin se vetää meidän perhekuntaa. Kiitos Herra siitä, me oikein julistetaan sitä, että Jeesuksen ristin ja veren tähden, niin Paavalinen irrottaa näppinsä meidän perhekunnasta ja me kiitetään siitä, että me saadaan siunata heitä ja pitää heitä pelastuneena. Ja Jeesus tekee sen paremmin kuin me koskaan. Arttu tuli mieleen. Arttuhan vaikuttaa tosi paljon omassa perhekunnassansa. Arttu, kun oli täällä, oli se kastejuhla. Ajatelkaa, mikä voima siinä kasteessa on. Niin tuli kenen eno, sä voit sitten todistaa. Mutta ne kaksi poikaa täällä tunnusti Jeesuksen herraksi. Ja ne oli ihan erilaisia kuin joskus syksynä. Ja ne oli ihan hiljaa, kun Arttu puhui. Arttu on hänen eno, heidän enonsa. Ja sen tähden ei ole tullutkin seurakuntaa. Mutta ajatelkaa, mitä tapahtuu. Sitten hänen siskonsa. Puoliso on näin tullut. Siis se tapahtuu sille, että se laajenee siellä perhekunnassa. Kun yksi näin, ja ne näkee sen todistuksen. Askollahan, kun ne näki, mitä Askossa on tapahtunut, ne kaikki otti Jeesuksen vasta. Mulla on vielä semmosia, jolla voi olla sydämen usko tai jotkut vielä vastustaa. Kiitos Herra siitä, että yksikään ei lähde pelastumattomana ja ennenaikaisesti. Kiitos Herra siitä, Jeesus rakas, että vedät Herra rakas näitä. Ja he on saanut todistuksen, Herra rakas, äidin uskon kautta. Se sama vilpitön usko, joka sinulla Kirsi on, niin kiitos Herra, että he lapsetkin saa kokea sen, että sama vilpitön usko, joka on sinulla, ja on, joka on siellä suvussa, menee sitä siunausta, koska Suomessakin on paljon siunausta siellä suvussa, niin me kiitetään siitä, että se siunaus menee eteenpäin Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Herra, koska esirukouksen lapset, ne kokee jo hengessänsä, he tietää, mikä on Herran henki, kumminkin jotain. Ne kokee, että tässä ei ole kaikki kunnossa. Niillä on sitä ymmärrystä. Kiitos Herra siitä. Ylistys ja kunnia, mitä teet. Kiitos Herra, että vahvistat myöskin uskovien avioliittoja, kun tästä oli nyt puhe. Niin kiitos Herra siitä, että siitä kaikki tuntee, että teillä on keskinäinen rakkaus. Minun omiksi, kun teillä on keskinäinen rakkaus ja uskovien välisiä suhteita, kun meillä on tämä hengellinen perhekunta, niin kiitos Herra siitä, että sekin on valtava todiste maailmalle, kun me rakastetaan toinen toistamme. Koska maailmassa ei ole sitä itsekyyttä ja ottamista, se on toisenlaista se rakkaus. Kiitos Herra siitä, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Herra. Mä pyydän Harri kohta tänne. Mutta mä mietin, kiitos Jumalan henki. Shovara torve diocin kuereme siias ja sua. Nämä meni nyt eri lailla, mitä mä ajattelin. Shovara torve diocin kuereme siias. Mä rukoillaan tää evankeliumista vielä, että evankeliumi menee pysäyttämättömästi eteenpäin. Aamen. Kiitos Herra siitä. No Asku, Psalm 22:28. Kaikki maailman ääret muistakaa ja kääntykää Herran tykö. Kumartakaa sinun edessäsi kaikki pakanain sukukunnat. Ja Paavalikin oppi rukoilemaan sitäkin, että Herran sana voimallisesti leviäisi myös muualla. Ja että Herra antaisi evankeliumin julistajalle oikeat sanat, heidän julistaakseen rohkeasti evankeliumia, jonka vuoksi on lähetettynä. Niin kiitos Herra, niin kuin Paavali sanoi, että ovi on auki suureen ja hedelmälliseen työhön, mutta vastustajia on paljon. Niin me kiitetään siitä, Herra rakas, että Jumalan sana ei koskaan ole kahvehdittu, ei Euroopassakaan, vaan me kiitetään siitä, Herra rakas, myöskin mitä tapahtuu Eestissä, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Tiinahan on kokenut sitä Eestissä, sitä pyhän hengen vuodatusta, niin kiitos Herra, että sinne tulee hengen vuodatus, Herra. Just näissä ex-Neuvostoliiton rajamaissa, niin siellä on sitä hengen janoa. Kiitos Herra siitä. Kiitos Herra. Toissa päivänä oli siellä eestiläinen pariskunta, joka asuu lähellä sitä Venäjän rajaa. He uskoo, että se aukeaa vielä, että pääsee julistamaan myös sinne. Suomesta on lähtenyt paljon evankeliumia Venäjälle. Kiitos Herra, että Jumalan sana ei koskaan ole kahvehdittu. Sinä asemoit näitä asioita hengellisesti. Herra rakas, sinä hallitset ja vallitset ylösnouseena, kirkastuneena, Kristuksena. Että Suomi saa olla hengellisesti oikein.
oikeassa strategisessa asemassa Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra siitä. Ja kiitos Herra myöskin, että seurakuntiin tulee varat ja näille evankeliumin julistajille tulee varat. Herra, saadaan se evankeliumin työ tehtyä. Herra, rakas, lopun ajan sanon korjo, että me päästään taivaaseen täältä, ettei istuta vaan niin kuin sillä tavalla, että kaikki menee omaan pesään, vaan se evankeliumi osattaisi sijoittaa, Herra, evankeliumin julistustyöhön. Herra rakas, että me katsotaan, että ahaa, tämä juttu tuottaa hedelmää, niin kiitos Herra siitä, että me saadaan olla siinä itse myös mukana. Herra rakas, kiitos Herra siitä, että siunaat Herra Suomesta lähteviä evankelistoja, täällä julistavia evankelistoja, koska sielut on kumminkin se taivaan tärkein valuutta Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra. Kiitos Herra myöskin, että ihmeet ja merkit vapautuu Suomessa. Herra kallis Jeesuksen nimessä, että tulee näitä ihmeitä, merkkejä, parantumisia. Kiitos Herra siitä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos, ylistys ja kunnia. Ja Herra, sekin menisi kuntoon, että kun tulee evankeliumin julistaja seurakuntaan, tai siis tulee näitä vierailevia julistajia, niin kiitos Herra, että saa seurakunnasta aina lähetyksen, että ei käytetä silleen, niin kuin, että ei anneta mitään, vaan seurakunnan tulee sijoittaa eteenpäin, Herra, että tämä ei ole mikään kuollut meri, vaan eteenpäin. Koko ajan pitää virrata eteenpäin Jeesuksessa, Kristuksessa. Jumalan työ laajenee ja siuna on siunattu ja menestyy muuallakin kuin meidän keskuudessamme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Herra, sä oot sanonut sanat, että lähetä leipäsi vetterille, niin ajan tullen saat sen takaisin. Kiitos Herra, että me saadaan olla siunaukseksi ja se tulee siunauksena oikein hyötyaaltona Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Herra siitä. Paljon on voiteluita, mutta ne ei pääse liikkeelle. Mikä se vaikuttaa? Usein talous. Ihmiset sidotaan tämän maailman järjestelmään, mutta kiitos Herra, että annat meille avaimia läpimurtoa, että voidaan vapauttaa ihmisiä julistamaan evankeliumia. Kiitos Herra siitä Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, se on nopea työ lopun ajan sadon korjuu. Kiitos Herra siitä, että seurakunnalla on vastuu, Herra rakas, tässä asiassa. Kiitos Herra siitä. Ja mekin saadaan olla osa. Joo, Herrahan pyysi, että anokaa työmiehiä elon korjuuseen, niin kiitos Herra, että me saadaan anoa työmiehiä elon korjuuseen Jeesuksen nimessä. Halleluja! Sovara toreme, diocin kuereme, sijas Jesua. Usovara toreme, diocin kuereme, sovara toreme, diocin kuereme, sijas la parma, sovara toreme, diocin kuereme, sijas Jesua. Näytetään vähän kuin sellainen avaruusraketti, joka lähtee liikkeelle, niin siinä tarvitaan se pyhän hengen tulivoima, että se voittaa sen maan vetovoiman. Että me kiitetään siitä, että jos on lannistuneita Jumalan valtakunnan työntekijöitä tai ne on jotenkin sidottu, niin kiitos Herra, että se pyhän hengen tulivoima vapauttaa liikkeelle, että he löytää semmoisen paikan, missä heitä rohkaistaan ja että he nousee niin kuin pyhän hengen raketti sieltä ja pääsee eteenpäin Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra siitä. Kiitos Herra siitä, että lannistuminen on iso este, Herra kallis, tässä maailmanässä. Niin kiitos Herra, että he saa yhteyden, missä he saa rohkaisua ja varustusta Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos pyhän hengen, että johdatat. Kiitos Jumalan henki. Sovara torevi diocin kuereme, siias Jesua. Haluatko joku rukoilla tässä, tämän aiheeseen liittyen? Sovara torevi diocin kuereme, siias. Harri, haluaisit sä laulaa sen kadosmin kanssa? Ei nyt. Okei, kiitos Herra. Okei, nyt tämä meni eri lailla. Mulla oli Jumalan nimistä, liittonimistä. Mä otan yhden kohan vaan. Mä en ota mitään muuta kuin sen yhden nimen. Mikä on tämän päivän teema? On tämä El Shaddai. Meidän rohkaisuksi. El Shaddai, kaikki valtias, kaikki riittävä Jumala. Ensimmäinen Moose 17 ja 1. Kun Abraham oli 99 vuoden vanha, ilmestyi Herra hänelle ja sanoi hänelle, minä olen Jumala, kaikki valtias, vailla minun edessäni olen nuhte ja olen nuhteeton. No niin, tässä puhutaan siis Shaddai. Shaddai voi tarkoittaa, se juurisana voi tarkoittaa joko rintaa, mikä on niin kuin naisellinen, vaikka Jumalahan on taivaallinen isä, mutta Jumala on ollut ihmisen omaksi kuvaksi, mieheksi ja naiseksi. Naiset oli ensimmäisen ylösnousumuksen todistajia, Jumala käyttää naiset. Niin, mutta sitten tämä Shaddai voi tarkoittaa myöskin vuorta. Ja tämä merkitys on Jumala, joka on enemmän kuin kylliksi. Tai itse asiassa se on paljon enemmän kuin kylliksi. Ylenpalttisen runsauden Jumala. Niin me kiitetään siitä. Ja se on Piiakin hymyilee. Kiitos Herra, kuinka vaalla. Kun hymyilemättä, koska sä oot antanut meille Zoe-elämän. Elämän, joka on enemmän kuin kylliksi. Kiitos Herra siitä. Se hengen elämä, ylösnousemuselämä, hengen elämä. Kiitos Herra, kaan oleva paljon, missä hengen virrat virtaa. Kiitos Herra siitä. Ylistys ja kunnia. Nyt mä soitan itse tämän sitten, kun
jos ei kerran tule laulua apua. Ellei Timo auttaa. Tai Asko. Kukaan ei tule auttamaan. Mitä? Mä oon äänipainoja. Alaks mä laulan? Alaks mä laulan? Joo, laulas sinä. Okei, selvä. Tuu laulamaan. Oikeasti mun ääni ei mene. Onks täällä joku, joka haluaisi laulaa mun kanssa? Mä voisin, jos mä saisin sanaa sen. No tuu tänne! Sä voit olla kumminkin mun henkisenä tukena. Kirsi, Kirsi. Mä en saa harjoitella tätä etukäteen. Eihän se oo totta kai. Pyhä on Herra Jumala kaikki valtias, joka oli, on ja vielä tuleva on. Hänelle kaikki kunnia, ylistys, valta, voima, kiitos, kirkkaus, valvonta. Kaikki kuuluu hänelle. Amen. Ikuisesti. Herra Jeesuksen nimessä. Halleluja. Isä, me ollaan tulee sulle eteen Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä mennään eteenpäin. Fariseukset olivat niin paatuneita, että heidän kohdallaan ei lempeät sanat tehonneet. Niin. Tänäkin päivänä Jumala voi puhua kovinkin sanoja, mutta hän teki sen rakkaudessa sinun parhaaksesi.
että palautuisit harhautumisesta. Se on synnistä. Tunnusta, kadu ja hylkää. Tulkoon synnin tuonto sille, jolle se kuuluu. Kutsu parannukseen. Jumala runsaan määrin tarjoaa armoa pääsyä yhteyteensä. Tässä ajassa, tässä hetkessä. Katso ristille. Katso ristille. Katso Jeesukseen, joka ristillä roikkuu. Joka kädet on lävistetty. Jalat on lävistetty. Niissä on valtava kipu. Ne naulat on menneet hermojen lävitse, jotka on tuossa ranteessa ja jaloissa. Ja hänen ristillä on vaikea hengittää. Keho tulee vähän eteenpäin ja joutuu haukkumaan happea kaikessa kivun lisäksi. Ja sitten hänen päätään sattuu. Piikit pistää. Tänä aikana Herra sanoi, että se oli vanhassa testamentissa Jesaja 55:6. Etsikää Herraa, kun hänet vielä voi löytää. Huutakaa häntä avuksi, kun hän on lähellä. Hän on läsnä vielä. Jeesuksen veressä sinulle tarjotaan pääsy uskon kautta hänen vereensä. Luottamus Jumalan rakkauteen ja hyvyyteen. Ja nyt puhun vähän toivosta. Tämä on erilaisia kohti Raamatussa, missä esiintyy sana toivo. Usko, toivo ja rakkaus on varmaan sen tunnetuin ja kuuluisin kohta. Mutta toivossa me olemme pelastetut. Eli toivo on meidän elämän tärkeä asia. Me ei ole vielä päästy sinne. Me katsotaan siihen toivoon, tulevaisuuteen, Herran kirkkauteen. Ja me ollaan valmiita astumaan sinne. Me poistamme tästä ajasta. Sinun sanasi minä panen toivoni. Eli voisin sanoa, että sinun Jeesukseesi minä panen toivoni. Aamen. Sinun sanoihisi minä panen toivoni. Tässä on psalmi 119. Nämä kaksi kohtaa. Sitten on psalmi 137. Pane toivosi Herraan, Israel, sillä Herran tykönä, Herran luona on armo, runsas lunastus hänen luonansa. 131.3. Pane toivosi Herraan, Israel, nyt ja iankaikkisesti. Amen. Pane toivosi Herraan, Jeesukseen. Pane toivosi Jahveen, Israel, nyt ja iankaikkisesti. Autua se, joka apuna on Jaakobin Jumala, se, joka panee toivonsa Herraan, Jumalansa. Psalmi 147. Herra mielistyy niihin, jotka häntä pelkäävät, jotka panevat toivonsa hänen armoonsa. Taas laittaa toivo hänen armoonsa jatkuvasti. Panen toivoni Herraan. Ja Jeremia 29.11. Sillä minä tunnen ajatukseni, jotka minulla on teitä kohtaan, sanoo Herra, rauhan eikä tuomion ajatukset. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Herra, me halutaan elää tässä. Me halutaan elää tästä tulevaisuuden toivosta. Herra, me halutaan hyviä asioita meidän elämää vielä. Valitusvirret 3.24. Minun osani on Herra, sano minun sieluni. Ihana, jos meistä voi kummuta se. Minun osani on Herra. Se kumpuaa meistä.
Mikä ihana toivo. Tulevaisuus ja toivo. Minun osani on Herra, sanoi minun sieluni. Sen tähden minä panen toivoni häneen. Valitusvirjeet 3.26. Hyvä on hiljaisuudessa toivoa Herran apua. Jos on kovin masentunut ja itkunen olo, niin voi olla joskus hiljaa ja miettiä Herran arvotekoja, niin kuin sana sanoo. Mietiskellä hänen sanansa, mietiskellä psalmeja ja toivoa, että Herra auttaa sieltä niiden kautta. Hänen nimensä pakanat panevat toivonsa. Se toivossa me olemme pelastetut, mutta toivo, joka näkee täyttyneen, ei ole mikään toivo. Kuinka kukaan sitä toivoo, minkä näkee? Mutta jos toivomme, mitä emme näe, niin me odotamme sitä kärsivällisyydellä. Kärsivällisyyttä jokaisen meidän elämään, siskotoveljet. Kärsivällistä odottamista. Veljet, minä toivon sydämestäni ja rukoilin Jumalaa heidän edestänsä, että he pelastuisivat. Oh, Paavali rakasti veljään. Benjaminilaisia ja Juudaa ja toivoi sydämestään heille pelastusta. Mm. Toivotaan mekin pelastusta. Siinä on siunaus, me toivotaan pelastusta meidän läheisille. Toivotaan sitä ja rukoillaan sitä. Joo, aamen. Joo. Aamen. Ja sitten olkaa toivossa. Iloisia. Ollaan toivossa iloisia. Ahdistuksessa kärsivälliset, rukouksessa kestävät, sillä kaikki, mikä ennen on kirjoitettu meille opiksi, että meillä kärsivällisyyden ja Raamatun lohdutuksen kautta olisi toivo. Ei moni asia tähtää siihen, että meillä olisi toivo. Vahvistukoon se toivo meidän elämässämme, aivan jokaisen kohdalla. Sitten Esaias sanoo, on tuleva Iisain juuriesa, hän joka nousee hallitsemaan pakanoita. Hänen pakanat painavat toivonsa, mutta toivon Jumala, täyttäköön teidät kaikilla ilolla, rauhalla, uskossa, että teillä olisi runsas toivo Pyhän Hengen voiman kautta. Pyhä Henki, me tarvitaan sua, että meillä olisi toivo, että meillä olisi iloa, että voitaisiin olla onnellisia ja heittää kaikki ne murheet Herran huomaan. Joo, joskus täällä on se, että heitetään ne Herran päälle. Joo, heitetään jo kahdella kädellä. Herra, ota vastaan. Herra, saa kaikki mun murheen ja huolen. Mä haluan pysyä vaan sua lähellä, Jeesus. Aamen. Menkö murheet? Runsas toivo Pyhän Hengen voiman kautta. Että hän täyttäisi meidät kaikella ilolla ja rauhalla, luottamuksessa. Niin pysyvät niin usko, toivo, rakkaus. Nämä kolme, mutta suurin niistä on rakkaus. Rakkaudessa puhutaan paljon enemmän, mutta toivokin on tärkeä asia. Ja tässä on tämä. Nöyrtykää siis Jumalan väkevän käden alle, että hän ajallaan koroittaisi teidät. Heittäkää kaikki murheenne, heittäkää hänen päällensä, sillä hän pitää teistä huolen. Se on lupaus, hän pitää meistä huolen. Aamen. Hän, se on varma sana, se on niin kuin, se on uja kuin kallio. Joku voi sanoa, että miksi puhutaan Herran puoleen. Kuuleehan hän ja ymmärtää jopa hiljaisemmatkin mietteeni. Mutta Jumala sanoo, että etsikää minua kaikista voimastanne ja
ja kun kaikista sielustamme ja kaikesta. Nyt otetaan Galattalaiskirjeen ensimmäinen luku. Tässä mormoninaiseen, hän oli mormoniuskossa, ja mormonin kirjassa lukee, että se on toinen todistus Kristuksesta. Nyt katsotaan Galatalaiskirje 1-10, mitä Paavali kirjoittaa tästä asiasta. Oi. Paavali apostoli virkansa saanut, ei ihmisiltä eikä ihmisen kautta, vaan Jeesuksen Kristuksen kautta ja Isän Jumalan, joka on hänet kuolleesta herättänyt. Ja kaikki veljet, jotka ovat minun kanssani Galatian seurakunnille, armo teille ja rauha Jumalalta, meidän Isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta, joka antoi itsensä alttiiksi meidän syntiemme tähden, pelastaaksensa meidät nykyisestä pahasta maailman ajasta, meidän Jumalamme ja Isämme tahdon mukaan. Hänen olkoon kunnia aina ja iankaikkisesti. Aamen. Minua kummastuttaa, että te niin äkkiä käännytte hänestä, joka on kutsunut teidät Kristuksen armossa, pois toisenlaiseen evankeliumiin, joka kuitenkaan ei ole mikään toinen. On vain eräitä, jotka hämmentävät teitä ja tahtovat vääristellä Kristuksen evankeliumia. Pauli puhutaan varmaan niistä juutalaisista, jotka yritti saada ihmiset niin ympärileikkaamaan itsensä. Mutta Pauli sanoo, mutta vaikka me tai vaikka enkeli taivaasta julistaisi teille evankeliumia, joka on vastoin sitä, mikä olemme teille julistaneet, hän olkoon kirottu, aika vahvasti sanottu. Niin kuin ennenkin olemme sanoneet, niin sanomme nytkin taas, jos joku julistaa teille evankeliumia, joka on vastoin sitä, minkä te olette saaneet, hän olkoon kirottu. Ja Paavali sanoi, että ihmisten suosiota minä nyt etsin, vai Jumalan, vai ihmisellekö pyydän olla mieliksi, jos minä vielä tahtoisin olla ihmiselle mieliksi, en olisi Kristuksen palvelija. Sillä minä teen teille tiettäväksi, veljet, että minun julistamani evankeliumi ei ole ihmisten mukaista. Eikä minä olekaan sitä ihmisiltä saanut, eikä sitä ole minulle opetettu, vaan Jeesus Kristus on sen minulle ilmoittanut. Aamen. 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 Sitten ilmestyskirja 1. Joo, tässä on semmoinen juttu nyt, että mä kysynkin tässä, kuinka moni haluaa olla onnellinen? Ylionnellinen. Kuinka moni haluaa olla ylionnellinen? Sieltä tulikin. Onko tämä halukkaat ylionnellisuuteen? No niin sitten. Mä kerron, tämä on totta, mitä Jumalan sana sanoo, että jos haluat olla ylionnellinen, niin autuas se, joka lukee, ja autuaat ne, jotka kuulevat tämän profetian sanat ja ottavat vaarin siitä, mitä siihen kirjoitettu on.
sillä aika on lähellä. Eikä jos on masennusta, alapulla, murhetta, mitä vaan, niin kun sä luet Ilmestyskirjaa, se voi tuntua rankalle se teksti siellä. Se voi olla vähän pelottavakin alussa, vähän mutta kun sä alat sen vastaan, niin se tuo rauha sun sisimpään, niin kuin Jumalan sana vaan tekee. Kyllä. Ja sä tulet onnelliseksi, kun sä luet Ilmestyskirjaa. Mä sanoisin sitä, että se on onnellisuuden kirja. Kyllä, kyllä. Amen. Eikä kaikki vaan joukolla Ilmestyskirjaa lukemaan. Amen. Se on vahvaa sanaa. Amen. Jees, se on jotain. Amen. Voitaisiin vielä uudestaan. Autua se, joka lukee, ja autueta ne, jotka kuulevat tämän profetian sanan, ottavat varteensa, mitä siihen on kirjoitettu, sillä aika on lähellä. Tässä miten voit olla yliohjelmien. Tämä on Jeesukselta, Kristukselta, uskolliselta todistajalta, joka on esikoisena noussut kuolleista ja on vaan kuninkaiden hallitsija, hänelle, joka rakastaa meitä ja on verellään päästänyt meidät synneistämme. Miten ihanaa! On, on. Verellään päästänyt meidät synneistämme. Amen. Miten sanoisimme ikuisuudesta, jos sä ottaisit tipan merestä ja tiputtaisit sen maalle? Jos yksi tippaus, yksi vuosi, niin kauanko sulla kestäisi tyhjentää koko meri siellä Tibetillä, sä voisit tiputtaa tippoja vaan. Siis se olisi aika, se olisi älyttömän pitkä aika, mutta se päättyisi joskus. Niin. Ja iankaikkisuus ei pääty milloinkaan. Amen! Jumalan armo kestää ikuisesti. No sitten otetaan psalmi. Daudin psalmi 103. Ylistä Herraa minun sieluni, ja kaikki, mitä minussa on, hänen pyhän nimeään. Ylistä Herraa minun sieluni, älkää unohda, mitä hyvää hän on tehnyt. Hän antaa kaikki syntisi anteeksi, ja parantaa kaikki sairautesi. Sanotaan, että hän parantaa kaikki sairauteni. Hän parantaa kaikki sairauteni. Huomeen laskien, hän antaa anteeksi kaikki syntini. 1, 2, 3. Hän antaa anteeksi kaikki minun syntini. Hän parantaa kaikki sairautesi. Hän lunastaa sinun elämäsi turmiosta, kruunaa sinut armolla ja laupeudella. 1, 2, 3 kohta. Hän kruunaa minut armollansa. 1, 2, 3. Hän kruunaa minut armollansa. Kiittäkää Herraa, sillä hän on hyvä. Hänen armonsa pysyy ikuisesti. Sanotaan sitä, hänen armonsa pysyy ikuisesti. 1, 2, 3. Hänen armonsa pysyy ikuisesti. Arvollinen karitsa Jeesus. Aamen. No niin, joko riittää, Asko? Mitä? Joko riittää vai mennäänkö vähän eteenpäin? Joo, ei muuta kuin meillä on monta puhujaa. Joo, okei. Oli upeita, kiitos Harri. Hieno, Jumalan sana on tärkeä. Ihan hyvä. Thank you.
Kiitos Jeesus. Amen. Ja kerroin, kiitos aiheesta. Tuli tuota katutyöstä, jos te Hirsi ja Asko Tyylä, oli Pia ja Harvi siinä. Ja sitten Harvi, se huppu, että se luonnonkaava, niin mä saan siitä semmoisen allergisen reaktion. Niin meni kaikki täältä, siis ylähenkilöstä, ne ihan tukko. Ja sitten semmoinen, mulla on, onko se astmaattinen, mutta siis semmoinen 1-2 paksua limaa tää täyteen. Mä ajattelin, nyt on tukenut, niin no sitten sanoin Harvi, että sulla on aitoa karvaa. Mä olin niin lähellä mun kasvoja, niin kun mä sen sanoin, niin Harvi meni vähän kauemmas, niin yksi se kaikki hävisi se. Siis se väylä tuli ihan. Mitä se tapahtui? Sanoin sitten Harvi, että taisit rukoilla. Ei se yleensä niin nopeasti häviä. Tai sitten mä otan asmalääkettä, mutta se yksiköksi mä hävisin, että se oli ihan niinku avoin täynnä kaikkea. Joo. Ja nyt kulki ja hyvin. Kiitos Järvelle. Joo. Mitäs mä ajattelin, niin se Psalmi 121, lukikohan se joku, esimerkiksi luki. Joo, se ei muu mukana. Joo, kiitos Jeesus. Minä nostan silmäni vuoria kohti, mistä tulee minulle apu. Apu minulle tulee Herralta, joka on tehnyt taivaan ja maan. Hän ei salli sinun jalkasi horjua. Sinun varjelijasi ei torku. Katso, hän joka Israelia varjelee, ei torku eikä nuku. Herra on sinun varjelijasi, Herra on suojaava. Varjosi sinun oikealla puolellasi. Ei polta sinua aurinko päivällä eikä kuu yöllä. Herra varjelee sinua kaikesta pahasta. Hän varjelee sinun sielusi. Herra varjelee sinun. Mä yritän yleensä osaa sen ulkoa. Mulla ei just sen ulko mukaan. Lähtemisesi ja tulemisesi. Niin, että Herra varjelee sinun lähtemisesi ja tulemisesi nyt ja iäkkäämisesi. Aamen. Aamen. No, kiitos Jeesus tästä illasta. Kiitos, että me saadaan kokoontua täällä. Sun kasvojas edessä. Ja luen tästä tästä tietoutuksen elämää. Älköhän sydämenne olko levoton. Uskokaa Jumalaa ja uskokaa minua. Minun isäni parissa on monta huonetta. Enhän minä muuten sanoisi, että menen valmistamaan teille asuinsijaa. Minä menen valmistamaan teille sijaa, mutta tulen sitten takaisin ja noudan teille luokseni, jotta saisitte olla siellä, missä minä olen. Te tiedätte kyllä tien sinne, minne menen. Tuomas sanoi hänelle, Herra, emme me tiedä, minne sinä menet, kuinka voisin tuntea tien.
Jeesus vastasi, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan pääse isän luo muuten kuin minun kauttani. Aamen. Jos te tunnette minut, niin olette tuntemaan myös minun isäni. Te tunnette hänet ja nyt olette nähneet hänet. Filippus sanoi hänelle, Herra, anna meidän nähdä isä, muuta en pyydä. Jeesus vastasi, etkö sinä Filippus tunne minua, vaikka olen jo näin kauan teidän seurassamme. Joka on nähnyt minut, on nähnyt isän. Kuinka voit sanoa, anna meidän nähdä isä? Etkö usko, että minä olen isässä ja isä on minussa? Kun puhun teille, en puhu omissa nimissä, niin isä on minussa ja minun tekoni ovat hänen tekojaan. Uskokaa, kun sanon, että minä olen isässä ja isä on minussa. Ellette muuten uskoa. Uskokaa minun tekojeni tähden. Totisti, jota uskoo minuun, on tekevä sellaisia tekoja kuin minä teen, ja vielä suurempiakin, minä menen isän luo. Niin, no, tätä on varmaan käyty aikaisemminkin täällä läpi paljon, että mitä ikinä te pyydätte minun nimessäni, sen minä teen, jotta isän kirkkaus tulisi julki pojassa. Niin. Mitä te minun nimeni vedoten pyydätte minulta, sen minä teen. Tämä on niinku... Tämä on Jumalan sana. Aamen. Joo. Aamen. Kiitos, Herra. Niin, mutta... Kiitos. Lupaus pyhästä hengestä. Jos te rakastatte minua, te noudatte minun käskeäni. Minä käännyn isän puoleen ja hän antaa teille toisen puolustajan, joka on kanssanne ikuisesti. Tämä puolustaja on totuuden henki. Aamen. Maailma ei voi henkeä saada, sillä maailma ei näe eikä tunne häntä. Mutta te tunnette hänet, sillä hän pysyy luonanne ja on teissä. En minä jätä teitä orvoksi, vaan tulen luoksenne. Vielä vähän aikaa eikä maailma enää näe minua, mutta te näette, sillä minä elän ja tekin tulette elämään. Sinä päivänä te ymmärrätte, että minä olen isässäni ja että te olette minussa ja minä teissä. Joka on ottanut vastaan minun käskyni ja noudattaa niitä, että se rakastaa minua ja minun isäni rakastaa sitä, joka rakastaa minua. Ja häntä minäkin rakastan ja ilmaisen hänelle itseni. Joo, ja kiitos Jeesus, että leikkaat musta pois jokaisen oksan, joka ei kanna hedelmää. Viiniköynnyksen okset, minä olen tosi viinipuja, isäni on viinitaruri. Hän leikkaa minusta pois jokaisen oksan, joka ei tuota hedelmää. Mutta jokaisen hedelmän tuotava oksan hän puhdistaa liioista verosoksia, että se tuottaisi hedelmää entistä enemmän. Aamen. Jees. Hyvä. Aamen. Joo, aamen. Hyvä. Joo, kiitos Jeesus. Kirsi. Nyt ei oo. Eikö se oo ketään? Onko osa ilmoittaa? Se ei oo nyt. Onko sulla jotain sydämiä? No, olen mennyt sinne vaan. Sen takia menet sinne. No niin, nyt tulee kokemuksen syvä rintään. Hienoa. Oliko seurakunta minun istuvan vai puhunko minä mikkiin käsivarren kautta? Mikä on parempi? Miten se muuten vaikuttaa tohon, jos Rauma istuisi? Eteen istumaan. Mitä? Eteen istumaan. Niin, mä tuon sulle tuolle. Ja se voi tulla.
tarpeeksi ylhäällä. Niin, hän katsoo tätä. Joo. Kun Herra tuli paikalle, mihin hän tulikin, niin hän sanoi aina, rauha teille. Ja näin minäkin tuossa mennä perjantai-iltana kävin erään Reinen järjestämässä tilaisuudessa. Ja kun aikaisemmin kuulin hänen saaneen semmoisiakin, sanotaan, profeettioita vai kehotuksia, hänen tulisi vielä mennä Kanadaankin. Häntä vielä Jumala haluaisi viedä Kanadaan. Hänellä on vielä sanaa. Jumala haluaisi hänen kautta saada Kanadassakin. Ja siitä minä sain niin kuin tämän sanan pohjan. Niin kuin mies, Jumalan mies valittu, puhdas ja vilpitön, joka ei kuitenkaan sitten, koska piti Jumala kuitenkin tekee niin kuin on puhunut, niin ei lähtenyt sinne, vaan lähti Tarsiiseen. Ja näin hän oletti, että kyllä siellä muitakin on sitten näin, ja sitten, niin minä tästä sain sellaisen saaran aiheen, niin kuin veli, jonka pistettiin lähtemään sinne tienpätkään, jossa toinen luki sanaa vaunuissa, ja Herra kehotti mennä vaunujen luokse sanomaan, ymmärrätkö myös, mitä puhut? Näitä tilanteita, kun on tilanteita Raamatussa lukenut, niin näkee siitä, että tehtävä kuin tehtävä, niin Jumala saattaa sen ihmisen sinne, oli se hänen tahtonsa tai ei. Ja sitten voi, jo nähtiin heti seuraavan paikassa hän julistavan vapaasti evankeliumia. Niin tämä Joonakin, kun hän pakeni, vaikka oli hurska Herran mies, Jumala pelkäväinen, niin hän pakeli toiseen suuntaan. Mutta kuinka ollakaan, Jumalan valmistama kala otti hänet ja vei sinne, mihin piti mennäkin. Näin minä sanoin vaan tällä todistuksella tälle Rainerille, että vaikka sinä nyt et sinne tuossa kunnossa omasta mielestä koskaan menee sinne Kanadaan, niin jos se on Jumalan tahto, niin Jumala valmistaa vaikka Felix-linnun ja lennättää sinut sinne Kanadaan. Hän itse puhuu vaan semmoinen elokuva tai niin kuin lentokone, missä se elokuvassa olikaan, että hän semmoisella lentokoneella Jumala hänet vie, mutta mä sanoin vielä uskonvarassa. Sama siellä kameran takana, vaikka mitä te siellä ihmettelen, että ei ole minun aikani vielä sitä ja ei ole minun aikani vielä tätä. Mutta kun Jumala sanoo, ja jos se jotakin sanoo, niin tehkää niin kuin hän sanoo. Vaikka Jeesus ei ollut vielä aloittanut tehtävää, niin hän äitinsä, kun kuuli, että siellä on nyt viini loppu. Mutta täälläkin puuttuu vähän iloa. Yksi ihminen täällä iloitsee jo, hän on saanut Herran viiniä. Niin katsokaa, Herra järjesti. Että kun hän sanoi palvelijoille, että tehkää niin kuin hän käskee. Ja jos Jeesus käskee sinua, niin kuule. Ole kuulijainen. Sinä olit kuulijainen, tulit tänne. Sinä olit kuulijainen, pitit yli puolen tunnin puheen. Sinä puhuit sitä, mitä Herra oli antanut. Ja näin mekin olemme saaneet puhua sen. Mutta se on kuulijaisuus. Minä olin tätä toistakin veljeä tuolla toisen paikassa kuuntelemassa. Ja hän puhui niitä asioita, kun hänen pitääkin puhua. Me emme mene NATO, eikä me katoa, eikä muuhun, mutta me menemme Herran eteen. Tämä Suomen kansa rukoilkoon. Herra äänestää semmoiset hädät ihmisille, semmoiset hädät, että Jumala pistää meidän polville. Että kun tulee se henkilö, joka tulee sanomaan, mitä tulee tehdä, tai herätys, mitä tulee tehdä, niin tehkää se, huutakaa Herran puoleen, ja apu tulee Herralta. Amen! Aamen!
Sakari. Yhdesti. Tää oli hyvä toi. Ilo Herras on teidän väkevyytenä, niinhän siellä sanassa. Ilo mulla taas on, että on muutama aika mennyt tässä syystä tai toisesta, mitä selitä. Mutta siellä, missä Herran henki on, siellä on aina vapaus. Aamen! Kiitos Jumalalle. Täytyy sanoa, että mä kadehdin noita Lean aurinkolaseita. Kun mä oon istunut niin monet rikkiä, jos se eilen meni ihmisen. Että jos saanut mulle lainaa, niin oli kiitollinen. Joo, se siitä. Terveisiä Kristianilta. Hän soitti minulle muutama päivä sitten. Joo. Ja me keskustella aika pitkään ja siellä menee kuulemaan hyvin. Ja hän oli vähän huolestunut joissakin henkilöissä ja kysyi, miten ne siellä täällä nyt jaksavat, en ne nimi mainitse. Mutta mä sanon, että hyvin Herran armossa. Joo. Että olemme saaneet rohkaista toinen toisiamme. Ja se on juuri tärkeää, koska Jumala on kutsunut meidät siunaamaan ja rohkaisemaan toinen toisiamme. Eikö näin? Ja kiitos Jumalalle, että Pyhä Henki toimii vielä. Kiitos Jumalalle, tässä paikassa Pyhä Henki toimii Helsingissä, joka puolella, missä Herran sana julistetaan. Ja todellakin rukoillaan ystävät. Suomessa on tulossa tärkeät vaalit. NATO-jutut ja muut, ei sen pitempään niissä. Kyllä Herra hoitaa omiansa. Niin. Täytyy vain todeta näin. Kiitos Jumalalle. Siunausta. On ihana olla täällä taas. Ja näen, että täällä on hienossa kahvipöytäkin on katettu. Ja kiitos Herralle, että Jumala pitää myös tästä puolesta huolen meidän taloudestamme. Hän pitää huolen. Hän on minullakin auttanut monissa eri vaikeissa tilanteissa, kun tuntuu, että nyt loppuu näin viimeisenkin sentin pelossa. Jumala on yllätysten Jumala ja hän pitää. Mä haluan jotenkin rohkaista sua. Herra pitää sinun ja myöskin kaikkien seurakuntien taloudessa huolta. Aamen! Aamen! No niin. Aamen! Kiitos. Hyvä. Halleluja! Kiitos Herralle. Ihan sama taide. Joo. Herra on hyvä. Olemme kuulleet tänään, että Herra on hyvä. Hän on meidän kanssa. Joka päivä. Joka päivä, joka hetki. Hän on luvannut olla meidän kanssa maailman loppuun asti, joka sekunti. Ja meidän pitää luottaa siihen. Luottaa siihen. Aina täytyy katsoa, tarkastaa, onko Raamattu sanonut niin, että hän on meidän kanssa. Hän on luvannut olla meidän kanssa. Tämä myöskin on. Ihan henkilökohtaisesti jokaisen kanssa, myöskin siellä katsomossa. Jokainen, ketä siellä katsomossa on, Jeesus on sinun kanssa, koska me ollaan Kristuksessa. Me ollaan hänessä ja hän on meissä, niin totta kai me ollaan silloin yhtä Kristuksessa, koska me ollaan Kristuksen ruumissa. Hän on elämälähde. Hän on se lähde meidän elämään ja on ihanaa, että me saadaan vielä mennä tuonne kadulle. On ihanaa, että ihmisiä tulee lisää vaan tuonne kadulle kertomaan hänen rakkaudesta. Hänen hyvyydestä ja siitä pelastuksesta, mitä me ollaan itse saatu kokea. Meillä on erilaiset lähtökohdat vähän ja on hyvä kertoa vähän sitä omasta elämästä, niistä lähtökohdista, mistä me ollaan lähdetty liikkeelle ja miten Herra on meidät pelastanut ja mitä siellä taustassa on. Meidän tarvii elää siellä menneisyydessä, mutta meillä on todistusvoima siitä, miten mistä Herra on meidät nostanut itse kukakin. On pelastunut vaan Jumalan armosta. Kaikki on armoa. Kaikki perustuu Jumalan armoon. Kaikki on ansiota, mikä meillä itsellä on. Että ei ole päätetty pelastua, vaan hän on päättänyt, koska Raamattu sanoi, että Jeesus itse sanoi, että jos ei Jumala vedä, niin kukaan ei tule hänen luoksesi. Jumala on vetänyt meitä puolensa. Että me ollaan saatu ymmärrystä. Jumalan hengen kautta on saatu ymmärrys siitä, että meillä on vain pelastus Jeesuksen Kristuksen nimen kautta. Mitään muuta pelastusta ei ole olemassa. Kiitos Jumalalle siitä, että hän on antanut meille elämän, Herra. Uusi elämä on meissä ja se ei lätäköy meidän sisälle, vaan me viedään sitä elämää ulos tämän kirkon ja seurakunnan ulkopuolelle. Me viedään ulkopuolelle se, mitä Herra on antanut meille. Hän antoi meille elämän. Kun meillä on elämä, niin me viedään se elämä sinne, missä ei tunneta vielä elämää.
elämä on kuollut elämä siellä, missä ne ihmiset on, mitkä ei ole pelastuneita vielä. Kiitos Herralle siitä, että hän on hyvä, todellakin hyvä. Mä en viitti nyt alkaa, mulla on pitkä juttu. Tuossa oikeastaan mun piti tänään puhua armolahjoista. Mulla on aika pitkä juttu, se kestää tunnin ainakin. Mä ajattelin, että pitäisi ottaa varmaan niin, että ehkä ottaa yhden jutun kerralla ja sitten käydä läpi niin kuin useammassa kokouksessa. Se on ehkä viisaampi silloin lailla. Kun, että mä toivon aina, että mahdollisimman moni ihminen, varsinkin arremmat ihmiset, pääsisi puhua tänne eteen, koska me tarvitaan todistusvoimaa, me tarvitaan me nousta siitä semmoisesta pelon hengestä, voisi tulla tänne eteen ja kertoa jotain. Koska maailma on pelon henkeä täynnä ja me tiedetään, missä on pelon henkeä. Mutta voi olla arka ihminen ja se ei oikein halua nyt, se ei oikein ole nyt mitään juttuja. Eikä mulla ole oikein mitään, mitä mä sanoisin. Jos joku on hienoja puheita, joku pitänyt, niin kuin tänäänkin on ollut hienoja puheita täällä, niin joku voi ajatella, että mulla ei ole niin hienoja puheita. Mutta meillä on kaikilla valtava todistusvoima, kun me tullaan tänne eteen ja kerrotaan, että mä olen pelastunut. Ja se on tärkeä asia, vaikka yksi sana, vaikka tulee vaan tänne eteen ja sanoo, että Jeesus on ihana, että mä rakastan Jeesusta. Siinä on voimaa. Siinä on aina voima silloin, kun me puhutaan Jeesuksesta jotain. Sama kadulla on se voima nousee heti, kun me aletaan puhumaan, kuinka ihana Jeesus meillä on. Eikö se ole totta? Aamen. Se on totta kuitenkin. Kiitos Herralle. Tässä oli tänään puhetta vähän näistä vihollisen hyökkäyksistä. Meillä on annettu kuitenkin hyvin selkeä sanoma. Kaikki löytyy Raamatusta, miten me toimitaan, niin kuin, miten meidän pitää toimia, kun tulee niitä hyökkäyksiä. Niitä hyökkäyksiä tulee, koska perkele on tämä maailman Jumala, niiden Jumala, mitkä ei tunne Jeesuksen, mutta se ei ole meidän Jumala. Sillä ei ole mitään valtaa meidän elämässä. Se voi yrittää tuoda meidän elämään vaikeuksia, mutta sillä ei ole valtaa. Todellista valtaa sille. Jeesuksella on todellinen valta. Jumalalla on todellinen valta meidän elämässä. Ja siitä meidän pitää kiinni. Ja siellä sanotaan Raamatussa, että vastustakaa perkele, että se pakenee teistä. Meidän pitää vastustaa lujana uskossa. Lujana uskossa. Ja uskon henki, mikä on sinun sisällä, niin se on se elämän lähde sinulla. Se uskon henki, mikä on sun sydämessä, niin sen kautta meillä on voima. Ja rohkeus myöskin käskee se vihollisen väistymän meidän elämästä ja kaikkien muillakin elämän alueilla. Tämä haluan lukea tästä yhden jutun. Mä rakastan tätä kohtaa, korintolaiskirje. Toinen korintolaiskirje 10 ja Paavali puhuu hajottamisesta. Otetaan tuosta kolmasesta eteenpäin. Vaikka me vaalamme lihassa, emme kuitenkaan lihan mukaan sodi. Sillä meidän sota-asemme eivät ole lihalliset, vaan ne on voimalliset Jumalan edessä hajottamaan maahan linnutuksia. Me hajotamme maahan järjen päätelmät ja jokaisen varustuksen, joka nostetaan Jumalan tuntemista vastaan ja vangitsemme jokaisen ajatuksen kuuliaiseksi Kristukselle. Kiitos Jumalalle siitä, että me saadaan vangita meidän ajatusmaailma. Käytän tätä hyvin paljon, jos hyökkäyksiä tulemaan puhumaan. Mä julistan mun ajatusmaailman kuulijaksi Jeesukselle Kristukselle. Joskus on niin, että hyökkäys tulee ennen kuin kerkee herätäkään, niin alkaa siinä herää aamulla, niin sieltä tulee jo mielen alue, ja mielen alue tulee alkaa myrkyttymään. Ja silloin meidän pitää julistaa se voitto Jeesuksen Kristus. Mä julistan mun ajatusmaailman kuulijaksi Jeesukselle Kristukselle. Mä sanon sen niin monta kertaa ajatuksissa tai ääneen niin, että myöskin, jos mä ajattelen, niin vihollinen ei kuule, mutta kun mä sanon ääni, että mä julistan mun ajatusmaailman kuulijaiseksi, eli Jeesukselle ja Kristukselle, niin se kuulee kyllä ja se joutuu lähtemään. Ja se on ihan selvä asia. Meillä on monenlaisia tässä elämässä, monenlaisia tilanteita tulee. Mutta niin kuin kuultiin tänään jo, niin meidän pitää heittää, niin kuin Harri puhuu usein, meidän pitää heittää oikein. Oikein heitetään ne murheet.
hänen päälleen. Se on, on hyvä, että me heitetään, että me vaan pidetään, vähän annetaan, että et tämä hoida itse, mutta tämän saa ottaa. Vaan me heitetään kaikki murteet hänen päälleen, koska hän on luvannut sen sanansa mukaan pitämistä hyvä huolen. Kiitos Herralle, että me ollaan huippukunnossa taas tänä iltana ja me ollaan varsinaisia onnistujia Jeesuksessa Kristus. Me onnistutaan kaikissa, mitkä me ryhdytään, koska Kristus asuu meissä. Hänen voima virtaa meissä ja me kiitetään siitä virrasta, mikä on meissä sisällä. Se on tullut meidän sisällä ja kukaan ei voi viedä sitä uskon henkeä meistä. Jos me pidetään siitä kiinni ja pidetään Jumalan sana totuutena, niin me eletään siinä uskossa eikä näkemisessä. Kiitos ylistys kunnia Herralle siitä, Herra. Meillä on ollut ihana ilta tänään ja kiitos vielä tuli. Veljet tuli vielä tässä loppupäässä. Me kiitetään Herra siitä, että me halutaan siunata toinen toisiamme. Me halutaan siunata myöskin katsomossa olevia. Me halutaan julistaa terveyttä jokaiselle henkilökohtaisesti ihan Herra Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, pidä meidät pystyssä ja vahvista. Me saadaan seistä Kristus kalliolla tukevasti ja saadaan juosta sitä tietä, mitä Herra on valmistanut. Sitä ihanaa tietä, mitä Herra on valmistanut meille jokaiselle Jeesuksen Kristuksen nimessä. Vielä tulee yksi auto ylös ja aiseta ja mennä tuonne. Tulee sitä ylös ja tulee viimeisenä, tulee kahvin aikaa, mutta ei se ole mitään merkitystä. Kiitos Jumalalle. Kiitos teille kaikille, kun olitte täällä. Ja kiitos Jumalalle siitä, että te olette uskollisia. Kaikki ollaan uskollisia ollut Herralle, mitä hän on antanut ja laittanut meidän sydämeen. Me saadaan toteuttaa sitä, mitä Herra on valmistanut jo. Me eletään valmistetussa töissä. Hän on valmistanut kaiken. Me ei pystytä valmistamaan mitään. Kiitos Herra siitä. Jeesuksen nimessä. Aamen. Nyt päästään kahviin. Aamen. Täytyy sanoa, oli kyllä, se onkin muuten vielä täällä, tosi hyvä se pastoreiden ja palutuiden kielen konferenssi siellä River Uusimaalla. Askukin kanssa oltiin yhtenä päivänä, niin oikein hyvin otti vastaan tämä pastori parina. Lehdot, täytyy sanoa, että se oli hieno rohkaisu. Okay. Tarvii rohkaisua, evankelistoja rohkaisi eteenpäin ja pastoreita. Se hyvä. On hieno. Okay.